Ja oikein paljon tervetuloa tänne huhtikuun kuulumisvideon pariin, jossa tällä kertaa valitettavasti puhun yksikseni, että Ama ja Darmio kumpikaan ei päässyt tänään valitettavasti tulemaan. Kutsut kuitenkin lähti, eli nyt viimeksi sanoin, niin kaikki on heidän vika, kun he eivät tänne tule. Minä pesen käteni tästä pois. No ei, he ovat kiireisiä, niin he ei varmaan siksi päässyt tulemaan. Mutta pelikuva myöskin tällä kertaa ruudussa pyörii, koska tämä kone, mun tietokone tosiaan tuli nyt huollosta pois, että kun mun tietokone meni huoltoon tuosta viime kuulumisvideon jälkeen sen takia, että jossa pelikuvassa on usein tullut semmoisia glitchaamisia, niin nyt ajattelin kuvata tätä pelikuvaa tähän sen takia, että näen sitten editointivaiheessa, että glitchaako tämä pelikuva nyt, että onko huolto auttanut asian vai ei. Ja te näette sen myöskin tässä sitten livenä, että jos näette glitchaamisjuttuja, mikä ei johdu teidän laitteista, niin luultavasti sitten kone on nyt tätä katsoessani matkalla takaisin huoltoon tai jotain sinne päin. Mutta mä viime jaksossa kysyn, että haluatteko nähdä facecamia vai pelikuvaa, niin mä en tajunnut sitä ollenkaan, minkä takia mä en pistänyt kyselyä tähän videolle kortille tulemaan, niin nyt mä pistän sen näkyviin tuohon yläkulmaan, että voitte käydä äänestämässä kätevästi, että haluaisitteko te nähdä enemmän pelikuvaa vai kasvokuvaa. Se ei tarkoita välttämättä sitä, että se olisi pelkästään joko taita, mutta ainakin se, että se siihen ehkä enemmän panostaisin ehkä. Mutta kuitenkin äänestäkää, jos teillä on joku mielipide asiasta. Mutta sitten niin mennään vaikka näihin kuulumisiin sitten, mitä tässä tapahtuu. Tosiaan sisällysluettelo taas videon descriptionista, saatte johonkin kohtaan skippailla. Mutta tässä on vähän maailmassa tapahtunut paljon asioita viime videon jälkeen, tai viime kuulumisvideon jälkeen. Mä huomaan, että tuntuu, että aika on mennyt tosi hitaasti. Tai sellainen, että tuntuu, että vaikka tässä on aika suhteellisen vähän tätä ikään kuin erikoista aikaa vielä ollut, mutta niin tuntuu, että on, että sitten jotain, niin kuin minussa esimerkiksi tuntuu, että sitten on jotain monta kuukautta, kun viimeksi kuvailtiin tätä kuulumisvideoa, vaikka sitten on vain kuukausi, mutta niin kuin mä voin antaa vaikka tämmöisen niin kuin läpileikkauksen nopeasti tästä mun kuulumisista, mitä on tapahtunut ennen kuin syvennytään siihen tarkemmin, ei mitä kaikkea tämän kuukauden aikaa on tapahtunut, että vaikka musta tuntuu, että tässä on nyt monta kuukautta ollut tätä koronakaranteenia ja sun muuta, niin on tapahtunut niin paljon hienoja asioita, kun ollaan oltu mukavasti koko sukukoolla kylpylä viikonlopussa, ai että. Sitten olen myöskin tehnyt tämmöisen mukavan matkan Helsinkiin videopelimusiikkia kuuntelemaan ja IMAX-leffaan katsomaan. Ja muutenkin olen käynyt tosi paljon leffoissa. Ja kuulostaako tämä teistä katsojat siltä, että täällä Suomessa olisi nyt niin kuin koronakriisi päällä? Että ei minustakaan, ja siksi onkin tosi outo ajatella, että kuinka paljon, tai niin kuin, että ei niin kuin kuulosta ollenkaan, että olisi Suomessa korona noiden kuulumisten jälkeen, ja varsinkin tuntuu, että tässä ollaan jo kärvistelty karanteenissa niin kuin miljoona viikkoa. Mutta joo, tosiaan niin aloitetaan vaikka sitten siitä tarkemmin käyminen läpi, että tosiaan oltiin siellä kylpylä viikonlopussa tuolla Turussa, kylpylä Karibia, taisi olla se, oli sen nimi, mä en muista, että se on kylpylä hotelli, mutta kuitenkin Karibia. Karibiassa oltiin, niin oli mummin 90-vuotissynttärit oli siellä. Ja niin kuin sekin vielä hauska ajatella, niin kuin, että vaikka varsinkin kun niin kuin nyt on se 70-vuotiaista ylöspäin olevia ihmisiä, niin kuin niitä saisi käydä tapaamassa, niin sitten se ajattelin, että joo, me oltiin koko sukukoolla 90-vuotissynttäreillä kylpylässä niin kuin julkisella paikalla, niin kuin kaikki laitettiin tosi iloisesti, että semmoista hauskaa. Mutta joo, tosiaan silloin disclaimerina ei vielä ollut tätä Suomessa koronatydeemeitä. Ainakaan se niin pahasti, etteikö tällaista olisi saanut tehdä. Mutta joo, se oli oikein mahtavaa, niin kuin että niin kuin nähdä koko suku koolla ja sitten sellainen niin kuin meidän mummi siinä sellainen niin kuin ikään kuin kaiken keskellä, että ikään kuin hän on, tai niin kuin, että hän on se syy, minkä takia me kaikki siinä niin kuin oltiin. Että mitä meillä oli, meidän suku koostui niin kuin mummi, tai niin kuin, toi oli niin kuin meidän äidin puolen mummi, niin mitäs siinä oli? Siinä on 4 lasta, 8 lapsen lasta, mihin mäkin siis kuulun, ja sitten myöskin 8 lasten lasten lasta, ja sitten myöskin näiden lapsien ja lapsen lapsien puolisoita myöskin siinä sitten mukana. Niin siinä oli kyllä aika iso porukka koossa, se oli tosiaan niin kuin liikuttavaa nähdä, niin se koko porukka niin kuin koolla ja sellainen, niin kuin, että
että se on niinku mummi on ollut kaiken tämän niinku takana ja tämä, että tota, oli kyllä erittäin, erittäin hienoa nähdä, ja varsinkin kun tota, mä oon ainakin tosi lähellä niinku mummin kanssa, niin se toi tota, sellainen, oli niinku oikein mukavaa ja liikuttavaakin nähdä se, ja tota, kaikki sitten, kun siinä oli jotain niinku, tota, oltiin, mun äiti oli tehnyt semmoisen kuvakollaa siinä ikään kuin, että siinä oli kaikki niinku lasten niin kuin vanhoja kuvia, ja sitten oli myöskin mummin vanhoja kuvia, ja tota, just lapsenlapsista ja kaikista niin kuin vanhoja kuvia, sit sekä kun se historia saat ihan niin kuin mummin nuoruudesta niin kuin nykypäivän, niin se oli oikein mukava ja mielenkiintoista nähdä. Ja tota, nyt sitten tämän koronatilanteen takia vähän pelottaa, että jäikö viimeiseksi synttäreiksi, mutta jos jäi viimeiseksi synttäreiksi, niin oli kyllä oikein hyvät synttärit, että hyvään jäi, jos on nyt jäädäkseen, mutta toivon kyllä kaikkea hyvää, ja että vielä satasi monta vuotta viettää yhdessä. Mutta sitten kylpylä viikonlopussa silloin kuitenkin oli tietoa näistä kaikista koronatydemeistä, ja sitä silloin se oli varmaan vielä vasta siellä Kiinassa, ja ehkä vähän sieltä. Mä en muista, olisiko se, kyllä se vissi taisi olla jo Italiassa silloin tota saatte vähän, mutta silloin ei vielä ollut Italiassa vissinkään niitä isoja karanteeneja, mutta se oli kuitenkin se, Kiinasta on lähtenyt pois mun muistaakseni. Mutta siitä sitten tulin tota kipeäksi, ja sitten oli heti, että korona, ei, mutta ei ollut korona, oli ihan flunssa. Tulin myöskin muutama viikko sitten sen jälkeen uudestaan kipeäksi, mutta sekin oli vaan flunssasta kyse, että tässä on nyt kaksi, että toivottavasti kolmas kerta ei sano todea. Kolmas kerta toden sano, toivottavasti ei sano, koska tota, sit se tarkoittaa sitä, että kolmannen kerran voisi olla korona, mutta toivottavasti jää tähän kahteen. Mutta tota, tästä flunssasta semmoinen juttu, että mä vihdoin löysin elämääni kyllä helpottavat lääkkeet nuhaan, että mä haluan teillekin jakaa, että jos tekin kärvistätte kaikkien kurkkukipujen ja tukkoisten nenien ja tällaisten kanssa, niin tota, mä löysin vihdoin sellaisen, mitä mä voin tai niin kuin haluan käyttää. Ja tää ei tosiaan ole mitenkään sponsoroitu, että minä vain itse löysin nämä. Ja ajattelin, että jos muillakin on samanlaisia kysymyksiä, niin nyt minä voin auttaa. Nimittäin tota, mä itse vihaan kaikki nenäsumutteita. Mä en halua, että mun nenään ruiskutetaan mitään tai semmoista, että koska niin kuin just kaikki apteekit hyllyt täynnä kaikki nenäsumutteita ja ne muukin perhe käyttää nenäsumutteita ja on aina sieltä, että tämä on niin raikasta vaan niin kuin nyt pystyn hengittämään tällaista, ja mä en itse niin kuin, että mä mieluummin kärvistelen tukkosella nenällä, kun tota, käytän nenäsumutteita. Mut nyt löytyi sellainen Vicks-salva, että kun sitten tota, se on ihan semmoista niin kuin, semmoista niin kuin voidetta, mitä sä sitten levität sun rintakehälle, kaulaan, ja vissiin pakkaussalossa sulkeet selkäänkin, mutta mä en sitä selkään levittänyt. Mun niinku ihan tohon niinku rintakehälle ja kaulaan kun levittää, niin se niinku raikastaa, se niinku avaa nenään, ja sit niinku, että sitä oli niin mukava niinku laittaa, niin kun menee nukkumaan, niin hierot tohon noin, ja sit oli niinku niin mukava, se sitten tota, pystyi nukahtamaan aukinaisella nenällä, ja se kesti kans, niinku vaikutus kesti sen verran tota, pitkän, että siinä ehti nukahtaa. Mä en siinä sitä tiedä, että kuinka pitkään noissa nenäsumutteissa vaikutukset kestää, mutta ainakin tuossa tota Vicks-salvassa se kesti, tota, kesti siihen asti, että ehti nukahtamaan, niin sitten tota, ei tarvinnut taistella sen tukkosen nenän kanssa siinä sitten niin kuin yrittää nukahtaa. Ja sitten niin toinen tuohon niin kuin, kipeälle kurkulle löytyy semmoinen ihmelääke, että, tota, että mä oon aina kärvistellyt kaikkien kurkkupastillien kanssa ja sellaisten kanssa, tota, että, ja kaikkien ihme suusumutteiden kanssa ja sellaista, että, niin kuin, että mikä nyt auttaisi, jotain yskänlääkkeitäkin kokeilla ja tällaista, ja kyllä niin kuin auttaa sellainen vähän, mutta mikään ei ole toiminut niin hyvin kuin tällainen tota, Faryzol, PHA, niin kuin Faryzol, suihke kipeälle kurkulle, ja niin kuin, tämä on ihan tämmöinen niin kuin, suusumute, mitä mä oon moni käyttänyt kyllä, mutta Faryzol on semmoinen, mikä ei ole mikään auttanut näin hyvin. Että se on ihan niinku se, että jos sulla on, että niinku, vaikka niinku, että mulla oli niinku kipeät kurkkuja yskää, toi ei sinällään yskän lääkettä ole, mutta se vähän auttaa myös yskään. Mun niinku, kun kipeä kurkku, niin heti kun sitä ruiskuttaa, niin se on ihan niinku tota, sormeen napauttamalla niinku kurkukipu on poissa ja kestää ihan yllättävän pitkään. Että se on ihme. Ihmeen lääke tämä näin, ja se kyllä menee taas kyllä ostoslistalle aina kun flunssa iskee.
Mutta tota, tuli kans toi, tai oikeastaan niin kuin nyt vasta oikeastaan melkein ekaa kertaa, kun meni apteekista ostamaan omilla rahoilla lääkkeitä, niin huomas kyllä sen, että kui hemmetin kalliita noi lääkkeet oikein on. Että esimerkiksi toi Vicks-salva, se on tommonen tosi pieni, semmonen alle 100 gramman paketti, tai tommonen lasipullo, purkki, niin maksoi jotain 15 euroa, niin oli sitten herranjestas. Ja mä en muista, että paljon toi Farysol suusu muuten maksoi, mutta sekin maksoi taas maksaa kuin 10 tai joku. Ja tää on semmonen, mitä se tuossa lukee, 15 millilitraa. Pakkaus mainostaa, että 70 suihketta saa aikaiseksi sillä, ja kerrallaan kannattaa semmonen 3 suihkausta laittaa, että sit voi laskea matikalle, kuinka pitkäksi tuo aika tuo kestää, jos jaksaa. Mä en ole itse jaksanut laskea sitä. Mut joo, huomasi kyllä sen, että lääkkeet on älyttömän kalliita ja tota, semmoista. Mutta tota, suosittelen kyllä, että jos ootte, jos kaipaatte jotain apua, mutta toki niissäkin voi olla, että se toimii eri ihmiselle eri tavoin, mutta ainakin minä nyt löysin itselleni ne go-to-lääkkeet flunssalle. Mutta sitten tosiaan menin sitten myöskin tuonne Helsinkiin tosiaan sinne matkalle, tämmöiselle nopealle päivän pituiselle matkalle, koska siellä on tuommoinen videopelimusiikkikonsertti, mitä halusin mennä katsomaan. Ja siellä oli tota, tosiaan esiintymässä oli toi Game Music Collective, että tota, se on semmoinen, että niillä löytyy myös YouTube-kanava, että jos olette mennä kuuntelemaan, että kummosta musiikista on kyse, kummosta musiikkia he soittaa, niin Game Music Collective tosiaan, niin voitte mennä kuuntelemaan ja katsomaan heidän videoitaan. Mutta tota, he oli tosiaan siellä, heillä oli semmoinen Game Music Collective band, että kun se normaalisti Game Music Collective on vissiin semmoinen parinkymmenen ihmisen sinfoniaorkesteri, niin sitten toi band oli koostu samoista jäsenistä, mutta niinku 7 henkilöä. Että siellä oli tota toi, oli sellisti, viulisti, sitten oli tota no, koskettimet, sitten semmoinen puhallinsoittajatyyppi, joka enimmäksi soitti oboeta, rumpu, kitara ja basso. Siinä taisi olla 7 ehkä. Mutta ne olisin kuitenkin, ja tota, niin saatiin kyllä jo äärimmäisen hyvää musiikkia aikaiseksi. Että he soitti siellä tosiaan, mä olin tähän kerran listaa sitten sieltä, kun tulin Helsingistä kotiin, niin saattaa olla, että joskus unohtu, mutta siellä oli Final Fantasy 7, 8 oli sitten semmoinen medley, sitten oli GTA-pelisarjasta semmoinen medley, mikä oli erittäin mukava, siinä oli GTA-tunnareita, ne soitti niin kuin oikein mukavasti, se on nostalgia-aalto kyllä myöskin, koska minun lämpimimmät lapsuuden muistahan tosiaan ovat GTA-peleistä melkeinpä. Sitten myös Halo oli siellä, Halon tunnari, se musta tuli syö kuorolaulaja. Monkey Island oli Battlefieldi, Modern Warfare, Mega Man 2. Amai tykkäisi varmasti, koska Amain lemppari toi Smash Bros. Remix on Mega Man 2. se medley, missä on se Wireless Castle. Myöskin ne soitti myöskin, tai Game Music Collective soitti myöskin se Wireless Castle. Sitten oli Skyrim, Red Dead Redemption, Metal Gear Solid, Traini. Ne nyt ainakin tota tuli ekana mieleen, että harmittavasti niiden biisejä siellä ei ollut, mutta kaikkea muuta oikein mukavaa siellä oli, ja lähes kaikki biisit tunnistin, että siellä oli joku ehkä se oli joku Modern Warfare-biisi, kun sanoin, mitä mä en tunnistanut, mutta kyllä ne kans kyllä sitten kertos, että mikä biisi kyseessä oli. Mutta tuota, niin, tasolla, en mä muista, oliko se Sonic, en mä tiedä, mutta joo, kuitenkin, niin se oli kyllä erittäin mukava, että vaikka se mikään semmoinen sinfoniaorkesteri ollut, että semmoinen bändi, niin oli kyllä, tuota, kyllä siinä kylmät väreet tuli, ja kyllä se niin kuin, kyllä se, kun livenä vaan sitä kuuntelin, niin että kyllä se niin kuin tuo niin paljon enemmän siihen tota, pelin musiikkiin, että vaikka sitä sinfoniaorkesteria siinä ei olekaan, että tota, kuitenkin niin kuin tuolla kokoonpanolla ne saatiin kyllä kuulostamaan kuitenkin niin eeppisiltä kuin ikään kuin toivoikin, vaikka kun Mega Man 2 se just se Wireless Castle-tunnari, niin just tota, tosi semmoinen mukavan kuulunen. Kuulosti yllättävän paljon sieltä Smash Brosin tota, remixiltä, semmoiset rockipainotteiselta Wireless Castleilta se. Sitten tosiaan siitä samalla reissulla sitten kävi myöskin sitten, kun toi oli tuolla Helsingin Vuosaaressa, Vuotalolla, niin sitten siinä mukavasti metron tota, vieressä oli, tai niin metrolinjan varrella oli sitten myöskin toi Itäkeskus, missä oli myöskin sitten tämä Vinkin on Itis, missä on tämä IMAX-teatteri, niin tuli sitten IMAXissa käytöä taas pitkästä aikaa yli vuoden tauon jälkeen, ja oli kyllä taas hienoa päästä vähän tämmöiseen luksuselämykseen. Puhutaan siitä leffasta, mitä kävin silloin katsomassa, niin tuolla leffa-osiossa sitten tarkemmin.
Mutta muuta sitten sen jälkeen, sitten, kun sieltä oikeastaan kun Helsingistä tulin pois, niin se oli oikeastaan sinä, kun se oli torstai, niin sitten oikeastaan olisiko sitten siinä viikonloppuun tai jopa perjantaina tullut jo näitä, että Suomessa alettiin niin kuin suosittelemaan, että ei ihmiset lähde mihinkään. Ja sitten se ainakin oli, että siinä kun se oli toi Helsingin matka oli torstai, niin sitten sitä seuraava viikon, oliko se nyt tiistai vai keskiviikko, kun koulut suljettiin. Että se oli oikein hyvällä tuurilla pääsin vielä siellä Helsingissä käymään että ennen kuin tuli tämä kunnon kriisi tänne Suomeen asti. Mut muuten sitten tässä ollaankin oltu sitten, että sinällään niinku, töitä pystyin tekemään hetken aikaa. Että tässä oli muutamat kuvauskeikat, siinä just tätä opinnäytetyötä ja muutenkin työharjoittelut oli muutamat kuvauskeikat tämän opiston, millä nyt teen näitä, niin heidän kursseille kuvaamaan. Niin oli sovittu muutamia, mutta sitten tuli nämä, että koulut suljettiin ja myöskin opistot suljettiin Että sitten en päässyt kuvaamaan, mutta sitten kuitenkin pystyin editoimaan jo kuvattua juttua, mutta sitten tuli just sitten vielä tämä, että just niin kuin kaikki koulut suljetaan, että en pääse myöskään enää tuonne ammattikorkeakoululle editoimaan, että kun siellä oli, mulla ei ole köyhän opiskelijana varaa noihin Adoben lisensseihin, niin, niin piti koululla sitten käydä tuolla editoimassa, ja nyt en pysty sitäkään tekemään, niin nyt on ollut vähän tämmöistä peukalon pyörittely, että mitäspä sitä nytten tekisi, mutta onneksi on ollut sitten opinnäytön kirjoittelu, että sitten se kirjoittelu on edennyt sitten hyvin, että kuitenkin Wordi mulla löytyy koneelta, että pystyy kirjoittelemaan, koska koululla on varaa se kuitenkin antaa opiskelijoille käyttöön, että harmittavasti meidän koululla ei ole varaa Adobe lisenssejä antaa oppilaille asti. Mutta niin sitten sitä on kirjoitellut ja se on ihan loppusuoralle, että ainakin yksi, tai niin kuin mä veikkaisin, että mä olisin viimeisessä kappaleessa sitä kirjoittelemassa. Siitä tulee semmoinen about 40 sivuisen pituinen, ellei sitten koulutettu viesti, että sen pitää olla vielä pidempi. En usko, koska se 50 sivu on semmoinen suositus, mutta enemmän se on se, että se sisältö ratkaisee. Mutta katsotaan sitten, että kun sen saa kirjoiteltua, että tuleeko se bumerangina takaisin vai hyväksytäänkö se sitten. Ja sitten kun se tulee valmiiksi, niin tekin myöskin pääsette sen lukemaan, että älkää huoli, kun se opinnäytetyö tulee ihan julkiseen jakeluun, että jos haluatte kuulla tieteellistä tai lukea tieteellisen tylsää tekstiä, niin sitten voitte, tai mä sitten tuun jakamaan sen linkin teille, jos haluatte lukea. Mä en tiedä, kuuluuko sinne mikkiin, kun joku alkoi porailemaan tai jotain tekemään täällä jossain tuossa asunnossa, niin toivottavasti se ei ihan hirveän häiritsevästi kuulu mikkiin asti, mutta on mikin herkkyyden tuntiensa kyllä kuuluu sinne. Mutta mennään sitten, siinä on oikeastaan kuulumiset ollut, että on ollut oikeastaan aika lailla pelkkää pelailua ja mä en ole hirveästi leffoja ehtinyt sitten tai katsellut niistä Netflixistä tai muuta, että enemmän on mennyt tuohon pelailuun, kun on ollut yksi iso Nintendo-peli on tullut tässä tänä aikana. Mutta siinä on niin kuin, että tylsää mulle ei ole tullut tässä kotona oleskellessa, että siinä on niin kuin, että tämä on oikeastaan, tämä karanteeni on oikeastaan sitä elämää, mitä mä oon muutenkin elänyt, että en mä nyt hirveästi muutenkaan ulkona liikuskellu ja semmoista, että siinä on niin kuin, että ainoa muutos, mikä tähän nyt tulee, niin en pääse leffateatterissa käymään. Muuten tämä on oikeastaan ihan sitä samaa, että peleissä aika vierähtää ja leffakin sitten varmaan joskus tulee sitä Netflixikin katteltua, mutta ei ole sinällään, niin kuin, että ei ole tylsää vielä, ei ole mitään mökkihöperyyttä eikä mitään, että kuitenkin sinällään, niin kun ei ole ollenkaan kipeät enää tai mitään, niin pystyy kaupassa käymään, niin se on sitä oikeastaan sitä ulkoilua, mitä mulla on muutenkin ollut. Ja no oikeastaan en ole sitten ollut koulun kävelyt myöskin, mutta niitäkään en nyt sitten pääse tekemään, mutta ehkä joskus lähtee jonnekin ulos, josta nyt pitkään jatkuu, mutta vielä ei ainakaan ollut mitään mökkihöperyyttä. Mutta jos mennään pelattuihin peleihin, niin ensimmäisenä tuli Switchille, tämä ei ole vielä se iso Nintendo-peli, mutta tuli semmoinen Murder by Numbers-peli, on myös PClle tullut Steamiin. Eli tämä on niin kuin Phoenix Wright murhamysteeriä, johon yhdistetään Picross-putslet, semmoiset ehkä nopeammin selvitte, että googlata vaikka Picross, niin näette millaista se on, mutta semmoiset niin kuin pikseliputsleja, että tulee tehdä semmoista niin kuin kuvaa, semmoista, tai semmoinen numero, vähän niin kuin sanaristiko ja sudokun sekoitusta voisi ehkä joku sanoa. Mun niin kuin semmoista. Ja mä oon tosi iso fani sekä Phoenix Wrightille että Picross Putsleille. Toi häiritsee mua toi ääni tuolta toisesta kämpästä.
niin tota, toi oli kyllä erittäin, niin kuin toi tuntui, että toi ihan niin kuin mulle tehty peli, koska just on niin iso fani molemmista genreistä. Ja on kyllä nauttinut tosi paljon, että mä oon nyt, että siinä on 4 keissiä ja mä oon nyt 3 keissiä pelannut. Että siinä tota, sinällään niin kuin, että tota, että toi ei ole sinällään niin kuin Phoenix Fright laatuinen tarina siinä, tai sinällään niin kuin, että toi on niin kuin, että tossa on hyvä tarina, tossa on koukuttava tarina, hahmot on muistettavia, hahmot on kiinnostavia, varsinkin tota toi Scout, semmonen leijuva robotti, joka siinä on ikään kuin ratkomassa niitä Picrossia, ja sitten ikään kuin sitten se päähenkilö siinä on sitten semmonen sen tai semmonen ihminen, joka sitten ikään kuin löytää tämän Scoutin, tai itse asiassa taas mennä niin, että Scoutti löysi tämän ihmisen, tai jotain, tai siinä on niinku tämmönen niinku kaksi tyyppiä siinä niinku päähenkilössä, niin varsinkin Scoutti on niinku erittäin mielenkiintoinen hahmo, ja sillä on vähän sellaista, että tämmöistä ehkä kliseistä, että muisti on mennyt, ja niin kuin millainen tämä Scoutin, tai mistä tämä Scoutti on tullut, ja mitä tässä on niin kuin tapahtunut, että minkä takia jotkut tämmöiset toiset ihmiset on sitten hylännyt tämän Scoutin, tämmöisen, kun se herää semmoista kaatopaikalta ja tämmöistä. Että tota, erittäin mielenkiintoinen siinä suhteessa, mutta ei kannata odottaa mitään hulluja Phoenix Fright plot twistejä tai mitään tota suuria oikeussaldraamoja tai tosi ylilyötyjä juttuja, että tuota, toi on aika niinku sanottiin niinku maanläheinen ja sinällään siinä ei ole mitään yllättävää plot twistiä, tasaisesti niinku tosi iso yllättävää plot twistiä vielä tullut, että se on sanottiin suhtkohan niinku tasaisen laadukkaasti mennyt eteenpäin, että jos tuot odottaa just Phoenix Wright plot twistejä, niin sitten tulee pettymään, mut just niinku se niinku tarina tai se hahmovetoisuus tuossa on just niinku hyvä ja just se niinku että hahmot on muistettavia, että jos tai niinku just niinku hahmo design on tosi semmoista niinku erilaista tai niinku että hahmot on erilaisia toisensa nähden ja ne niinku muistaa helposti ja niinku siinä suhteessa tosi onnistunut ja just onnistunut toi kuulostaa nyt siltä, että tarinan suhteessa ei olisi onnistunut. Mä itse nautin tosiaan siitä tarinasta tosi paljon. Mutta tota, joo, ja sitten tosiaan musiikki on äärimmäisen hyvä, että musiikin säveltäjänä tuossa on ollut sama säveltäjä, joka on johonkin Phoenix Frattiin säveltänyt musiikit. Mä en muista, mihin olisiko se ollut ensimmäiseen vai Dual Destinyssiin vai molempiin vai mihin se olisi ollut, mutta kuitenkin siitä tunnistaa kyllä, niin kuin, että tässä on niin kuin vähän tämmöistä Phoenix Fright-tyylistä tässä musiikissa. Ja just niin kuin varsinkin ne musiikit, mitä on soiko ratkoo nyt Picross Putsleja, niin jotkut niistä on kyllä sellaisia niin kuin erittäin hyviä biisejä. Että tota, niin kuin, että alussa mikään ei niistä niin kuin jäänyt oikein mun päähän, mutta sitten kun niitä pelaa niitä putsleja, nyt niin kuin muutama biisi osa, että, niin kuin, että aina kun se tulee sieltä niin kuin alkaa soimaan siinä, kun Picross se ratkoo, niin osa, että yeah, this is the shit. Mutta tota, joo, tykkään kyllä erittäin paljon. Täytyy se 4. keissi jossain vaiheessa pelata vielä sitten läpi ja katsoa, että miten se tarina päättyy. Ja tosiaan tota, myöskin, että jos ette ole Picrossia aikaisemmin pelannut, niin tuossa on kyllä äärimmäisen hyvä tutoriaali siihen myöskin, että se kyllä opettaa niiden ratkaisuun myöskin, mutta minähän olen niin kova mestari, että minä pelaan sitä kaikki tota, skippasin vaan tutoriaalit ja tuota, pelaan sitä vaikeammalla vaikeustasolla ja ilman mitään apuja ja tällaista. Ja helposti sujuu kyllä, että siinä on Picross-veteraanille, että ei ole mikään niin kuin vaikea putselepeli. Tai niin kuin vaikea Picross-peli, mutta myöskin uusille ihmisille niin siinä on tosiaan helpompi vaikeustaso. Ja sitten siinä on myöskin tota kaikkea hyviä vihjeitä, että se kertoo suoraan, että millä rivillä on jotain tehtävää. Ja myöskin, että pystyy niin kuin randomisti ratkaisemaan joitain, niin kuin, tässä ikään kuin se auttaa niin kuin alkuun, että se ratkaisee, onko se nyt 5 eri niin kuin, pikseliä siitä. Tai sitten siinä saa myöskin semmoisen, että se niin kuin kertoo, että onko se laittanutkin väärään kohtaan tota merkin. Mutta tota, joo, sitten myöskin tuli pelattua God of War läpi tuolla pleikkari nelosella. Ja tämä God of War oli mulle tosi semmoinen, niin kuin, että mä olin varovainen ton suhteen. Sitten kun mä oon aina rakastanut God of Warea just siitä, että se on semmoista aivotonta tota, mätkettä ja erittäin eeppisiä taisteluita ja tosi paljon verta. Ja just varsinkin God of War 3 on ehdottomasti mun saadaan lempipeli, että siinä se on vaan niin siistiä juttu God of War 3. Ja sitten kun tosta niin kun näki niitä trailereita,
että se ei ole enää sitä niin kuin lukittua kuvakulmaa, niin sitten mä ajattelin, että, niin kuin, että tämä ei nyt ole enää niin sinemaattista, koska tota, just se, kun siinä alkuperäisessä God of Warissa, kun se kuvakulma on lukittu, sä pystyt itse siihen sitä kontrolloimaan, niin ne kaikki kameraajot ja kaikki se, miten se kamera liikkuu siinä taistelun tuoksinnassa, niin toi just semmoista tosi mukavaa sinemaattista ja eeppisyyttä niihin taisteluihin. Niin sitten kun sittyi semmoinen geneerinen kolmannen persoonan toiminta juttu tosta uudesta God of Warista, niin se on niin kuin, että ei nyt vähän nyt menee tämä God of Warin ikään kuin, niin kuin omaperäisyys pois. Ja nyt tästä tulee vaan tämmöinen yksi toimintapeli muitten joukossa. Yksi tämmöinen kolmannen persoonan toimintapeli muitten joukossa. Ja sitten kanssa just tota, just kun kaikissa trailereissa, kaikissa niin kuin näytettiin vaan, niin kuin, että ei ollut mitään semmoista niin kuin eeppistä taistelua, ei ollut mitään semmoista isoa pommotaistelua, tai niin kuin jossain näytettiin joku iso pommotaistelu, missä oli niin kuin peikko, tai joku trolli siinä sitten, niin kuin, mitä vastaan taisteltiin, niin ikään kuin sitä markkinointia, että tämä on nyt se niin kuin eeppisyyden huippu tässä pelissä. Mutta sit, niin kuin, että se, mutta se, sitäkin kun niitäkin kun trailereita, kun E3-paristuksissa muuta kuin katselin, niin oli se, että, niin kuin, että joo, onhan toi niinku eeppistä ja niinku tyydyttävän näköistä, mutta ei toi niinku mitään verrattuna siihen, mikä niinku God of Warissa on ollut sitä niinku tosi siistiä. Niin niinku näiden takia mä olin just tosi semmonen skeptinen ton uuden God of Warin suhteen ja tota, vähän niinku lykkäsin ton pelin pelaamista niinku sellaisen, että se ei ollut niinku tosiaankaan korkealla mun to-do-listalla. Mut herran jestas, kun olinkin väärässä. Toi peli on menee ainakin God of War 3 kanssa mun lemppari God of War-peleihin. Mä silti ehkä sanoisin, että God of War 3 on parempi, mutta huh, kun toi olikin tykitystä ja toi niinku, että ei oo geneerinen kolmannen persoonan toimintapeli, vaan että tossa kyllä on sitä God of War-maisuutta. Ja että jos, että tossa on niinku älyttömän eeppisiä boss-fightteja muutama. Että toi tossa ei oo niinku toi ei ole semmoista tykitystä kuin kolmonen oli. Että toi on ehkä mä tota vertais, että toi on niinku vähän samaa tyyliä kuin toi God of War 1, niin kuin Pleikkari 2 God of War 1. Että siinä on niinku muutama eeppinen boss fight ja niinku muuten that's it, muuten se on semmoista niinku perustaistelua. Mut tossa kyllä ne just tota, että niinku, älkää huoliko, että jos olette tämmöisiä samanlaisia aikaisempia God of War -faneja kuin minä, niin tuossa on Jumala vastaan taistelua myöskin, että tuossa on sitä eeppisyyttä. Tuossa on myös yksi semmoinen, niin varsinkin just viimeinen boss fight tuossa, niin se oli kyllä semmoinen niin eeppisyyden multihuipentuma, joka kyllä oli niin sellaista tota, tykitystä, että se viimeinen boss fight jo niin muistutti erittäin lähellä God of War 3, ja, ja se oli niin semmoinen niin God of War 3 momentti just tota, niin kuin, että jos olette pelannut God of War 3, niin just se God of War 3 alkukohtaus on erittäin erittäin eeppinen, niin se oli kyllä niin kuin oikeastaan sitä vähän niin kuin samaa toi boss fight sitten siinä tuossa uudessa God of Warissa. Ja muutenkin se tarina oli, niin kuin, tarina oli ehdottomasti parasta God of War, niin kuin toi, tossa oli paras God of Warin tarina, että se poika, siinä se boy, oli siinä tota, hienosti mukana ja se oli hieno. Ja, tai hauskaa sen kanssa olla. Ja just se niin kuin Kratosin kasvutarina ton niin kuin, tota, pelin aikana oli niin kuin erittäin hienoa. Ja just sekin, kun kaikissa trailereissa oli sitä, että panostettiin siihen niin kuin tarinaan ja tähän, niin sekin oli mulle semmoinen tosi iso turn off. Että okei, nyt tässä niin kuin tulee tämmöistä niin kuin koskettavaa Last of Usin tyylistä niin kuin tarinaa. Ja tota, siihenkin mä olin sieltä, että ei tausta God of Warin, mä haluan niinku kunnon sitä veristä toimintaa, enkä mitään tämmöstä, että nyt minä olen isä, joka suojelee poikaansa ja jotain niinku tämmöstä, että ei Kratos oo tämmönen. Mut toi sopii tosi hyvin sen Kratosin tota, niinku, siihen niinku tarinaan, että toi Kratos on siinä tosi semmonen kuitenkin se, että se, niinku, siinä on se sama God of Warin Kratos on niinku tossa, mutta se on vaan niinku vanhempana ja sellaisena, niinku, että se niinku haluaa vaan olla rauhassa, mutta siinä on kuitenkin se sama niinku raivo ja se kylmyys ja se tota, väkivaltaisuus siinä on, mikä on vanhoissakin God of Warissa, että se ei ole mihinkään kadonnut. Ja muutenkin mä tykkään tosta siitä, että toi ei ole mikään rebootti, että sinällään ton pystyy hyvin pelaamaan ja nauttimaan tosta, vaikka jos God of War ei aikaisemmin pelannut, mutta
ne henkilöt, jotka on pelannut aikaisemmat God of War, niin tuossa on fanserviceä paljon, tai niin kuin sopivasti, ja sitten myöskin siinä on se, että, niin kuin, että sä tiedät, että mitä Kratosilla on tapahtunut aikaisemmin, ja minkä matkan Kratos on kulkenut. Ja Kratos, toi uusi Kratos tuossa God of Warissa tietää sen myös. Eli se ei ole, ne ei ole painunut vaan reset-nappula, niin kuin, että nyt kaikki aikaisemmat tapahtumat on historiaa, nyt niin kuin on uusi tarina tässä näin. Vaan kaikki ne, niin kuin mitä God of War 3 on tapahtunut, ja kaikki ne niin kuin, asiat vaikuttaa tohon Kratokseen, mikä tuossa uudessa God of Warissa on myöskin. Että siihen mä tykkään erittäin paljon, ja siinä on just muutama semmoinen kohta, mikä on erittäin hyvä kohta, varsinkin kun on pelannut aikaisemmat God of Warit. Ja mä en puhu nyt vaan pelkästään siitä kohdasta, kun Kratos saa jonkun tietyn aseen itsellensä. Toi peli myöskin sai mut kiinnostumaan erittäin paljon Norjan mytologiasta. Että mä en oo aikaisemmin sanottu hirveästi Norjan mytologiaan perehtynyt. Että tiedän tosiaan kaikki, totta kai kaikki Thorit ja Odinit ja sitten Yggdrasil puun. Ja nää, että jotain, mä muistan, että jossain lukion ruotsin tunnilla taidettiin käydä vähän ruotta, niinku Norjan mytologiaa läpi, jos mä nyt ihan oikein muistan. Mut siellä niin kuin mä oon aina ollut niin kuin Kreikan mytologian enempi tietävä tosta. Mut ton pelin myötä Norjan mytologia meni ehdottomasti mun lempimytologian pariin. Eh niin kuin mä jäin koukkuun siihen tosi pahasti, että tuli luettu kaikki Wikipedia-artikkeleita eri jumalista ja tämmöstä, miten se niin kuin, kun se on niin, kuin niin mielenkiintoinen just se maailmanpuu, se Yggdrasil, miten se on, ja kaikki nämä eri realmit, eli just niin kuin Asgard ja Midgard, eli tämä niin kuin meidän maailma, ja sitten just nämä, mitä Vanaheim ja Muspelheim, Helheim, kaikki nämä niin kuin eri haimit siellä, ja just nämä, ja sitten just se, että niin kuin Asgard-jumalat on näitä, niin kuin Thor ja Odin on, että just näitä Asgard-jumalia, jotka on niin kuin ikään kuin taivaallisia jumalia, mutta sitten on niin kuin toinen tämmöinen jumala, niin kuin jumalasuku, niin kuin Vanir-jumalat, jotka on enemmän niin kuin maanläheisempi jumala, että siellä olisi niin kuin maanjumala ja merenjumala ja tämmöistä. Ja kun niin kuin niiden välillä on ollut sotaa ja kaikki sitten just sit just kans kun Asgard vastaan nämä niin kuin jättiläiset, mistä on vissi Thor Dark Worldissakin käsiteltiin sitä Marvel-leffassa. Ja just ja mua yllätti kans se, että kuinka paljon niin kuin asioita Marvel on ottanut siitä niin kuin Norjan mytologiasta, niin kuin just Marvel-leffat, sellaiset, vaikka ne ei sinällä ehkä ole kovin niin kuin mytologia-akkurate, mutta just niin kuin kaikki niin kuin Dark Elfit niin kuin on just niin kuin Norjan mytologiasta ihan mitään, niin kuin just Thor the Dark World, se oli just jotain niin Dark Elfia oli pääpaiksena mun muistikseni, tai on semmoista, niin sitten niin kuin ne on ihan, just, tai niin kuin ne on kanssa Norjan mytologiassa oli Dark Elfit, ja just kaikki ne jättiläiset ja kaikki tämmöistä. Että niinku, et se oli tosi mielenkiintoista ja siinä on paljon kanssa semmoista luettavaa lorea, niin mä en hirveästi jaksanut lukea. Mutta niinku just mut kyllä nyt sellainen kuunteli mielenkiinnolla, kun sitten siinä on semmoinen yksi hahmo, joka kanssa puhuu vähän Norjan mytologiasta ja sitten tuli just kanssa omalla ajallaan vähän lueskeltua sitä Norjan mytologiaa. Ja sinällään mä voin nyt tarvitse spoilamatta sanoa sen niin kuin ison plot twistin sit pelin lopusta, mitä mieltä mä oon siitä. Mä tykkään sit lopun plot twistissä tosi paljon, kun paljastuu yhden hahmon todellinen henkilöllisyys. Niin mä tykkään sit tosi paljon. Ja se makes so much sense. Kun varsinkin että sinä olet, jos mä en olisi lukenut Norjan mytologiasta niin paljon, niin mä olisin ehkä ollut siihen lopun twistin, sä ajattelin, että hä? Mutta nyt kun olisin niin kuin lukenut ja niin kuin tiesi kaikki näiden jumalten välisiä suhteita ja kaikkea niin kuin tällaista, niin sitten oli niin kuin, että oh my god, toi niin kuin käy tosi hyvin järkeen, tai yllättävän hyvin järkeen tähän niin kuin Norjan mytologian niin kuin sisälle toi plot twisti. Ja niin kuin mä tykkäsin siitä erittäin paljon, ja en malta odottaa, mihin sitten jatko-osa menee, että siinä on kyllä semmoinen tosi tiisaava secret endingi siinä pelissä, joka tiisaa yhtä jumalaa, joka tulee sitten tuohon seuraavaan osaan sitten meidän vastaamme, että odotan kyllä innolla sitten niitä, varsinkin kun puhutaan vähän sitten tapprosta vielä, se on nyt viimeinen semmoinen God of Warista vielä puhutaan, että just
niistä eeppisistä taistelusta, että just kun mua huoletti se, että on niinku vapaa kamera, ja sitten sit että se sinemaattisuus katoaa. Mutta just niinku, kun siinä on muutama semmoinen jumalfaitti, niin ne on käytännössä ihan täysin, niinku, tai niinku, ei nyt täysin sinemaattista, että siinä on, niinku, se, tai on, että siinä on niinku, hiukan aika taistellaan sellainen vapaan kameran kanssa, mutta sitten se menee sulavasti kutskenneen, missä sitten ihmiset vaan, tai niinku ne jumala lyö vaikka Kratosiin, niin Kratos lentää niinku kilometrin päähän, ja sitten niinku Kratos repii puun maasta, ja niinku lähtee siinä niinku juoksemaan sitä niinku jumalaa kohti sellainen kameran, sen niinku Kratosin olan takana niinku lukittuna siinä, ja sitten niinku työntää sen jumalan, kun mennään kallioitten läpi siitä, ja sitten niinku koko niinku se maa niinku se, että kalliot niinku sortuu siitä viereltä, ja niinku maa alkaa niinku heilumaan, kun se on niinku kunnon niinku voimasta kyse, ja tällaista, niinku, että kyllä se, että niinku, et mä tykkäsin niin paljon, että se toi niinku ne eeppiset niinku lukitut kuvakulmat siinä on, niinku, että mua ei haittaisi, että ne eeppisimmät kohdat on niinku kutskeneen, että se on se God of Warin juttu ikään kuin, että ne eeppisimmät kohdat on niinku just kutskenessa, ja ne on tuossa, ja se kyllä toi mulle erittäin suurta tyydytystä, ja näytti vaan niin älyttömän hyvältä, ja tuntui myöskin niin älyttömän hyvältä, että tuntumisesta itse asiassa se tuli vielä mieleen, että tuossa on sosiaan se Leviathan X, se kirves, mikä tuossa on se asena, kun enää ei niitä Blades of Chaos, tai mikä se Kratosin ase nyt sitten alkuperäisessä oli, niin niitä ei enää tuossa ole, niin se kirves, sitä on tosi moni kehunut, että toi se on niin älyttömän tyydyttävää, kun sen heittää viholliseen, ja sitten sen niinku kutsuu takaisin, että just niinku Thorin vasaran tyylisesti pystyy kutsumaan takaisin, että se niinku, kun ohjain tärähtää, ja tulee semmoinen mukava ääni, se tuntuu niin tyydyttävältä, mutta sinällään mulle se ei aiheuttanut mitään semmoisia erityisen tyydyttyneitä fiiliksiä. Mä en tiedä ihan tarkkaan mistä johtuu, että ehkä se johtuu siitä, että mua on hemmoteltu liikaa Switchin HD-rumplella, mutta jotenkin ton tärähdys ei tuntunut ollenkaan niin tyydyttävältä kuin miltä se olisi. Ja niin kuin tohon olisi kyllä toivonut niin kuin Switchin semmoista kunnon niin kuin HD-rumplen semmoista niin kuin tärähdystä, että tossa Pleikkari 4 on vaan semmoinen niin kuin tää on itse asiassa hyvä semmoinen, että jos et ole omista Switchitä, että on päässyt kokemaan HD-rumplea, niin HD-rumplea niin kuin ja normaali tärähdys on semmoinen niin kuin mut joo, semmoiset vähän niin kuin tuntus. Mut joo, toivottavasti tosta voisi tulla portti Switchille, niin sit saadaan se jee. Sitä ei tule ikään tapahtumaan, tai se ei ainakaan tule pyörimään Switchillä kunnolla. Mut joo, God of Warin suosittan kyllä ehdottomasti ihmisille, kunhan vaan ikä riittää sun K18 peli. Sitten peli, mistä mä oon tehnyt YouTube-videon, eli Not for Broadcast. Mä oon sitten tehnyt semmosen, se ei ole mikään niin kuin Let's Play-video tai mikään, mä vaan kun kone oli huollossa, niin sitten mun läppärillä kuvasi semmosen videon, että missä mä ohjasin oman uutislähetykseni. Ja siitä sitten tein sen valmiin ohjatun uutislähetyksen, laitin YouTubeen, että toi Not for Broadcast-peli on Steamin Early Accessissa, mutta se on jo vahvalla ehdolla yhdeksi ainakin vuoden peliksi. Ihan älyttömän hyvä ja hauska peli. Että ton pelin idea siis tosiaan on ohjata uutislähetyksiä. Että on tossa ikään kuin, niin kuin että jos olette pannut Papers, Please, niin tossa on niin kuin sellainen Papers, Please-tyylinen tarina. Mutta sen sijaan, että sä oot niin kuin, tullissa leimaamassa passeja, niin sä oot ohjaamassa uutislähetyksiä. Että tossa on semmoinen, niin kuin, että on työttömyyttä ja tosi sellainen kireä poliittinen tilanne, ja sitten tämmöinen tosi radikaali puolue sitten nousee valtaan, ja joka alkaa rajoittamaan kansalaisten oikeuksia, ja vähän niin kuin saatti, niin kuin, että ikään kuin, että rikkaat kärsii, että työttömyys, tai niin kuin, että kaikki, tai niin kuin, että semmoinen keskiluokka kärsii, että työttömyys niin kuin loppuisi, että siinä on semmoinen tilanne, ja sitten sä niin kuin oot sitten siinä töissä uutisasemalla, ja sitten sun pitää niin kuin ikään kuin, sitten siinä pitäisi vähän niin kuin miettiä, että onko nyt poliittisesti neutraali, vai niin kuin, että mitä lähtee leikkelemään pois, ja niin kuin mitä tekee, ja se sitten vaikuttaa sitten siihen tarinaan, että sitten siellä uutisasetusten jälkeen luetaan tekstiä, ja sitten siellä tekstissä tehdään kanssa vähän valintoja, että miten
miten nyt sitten tapahtuu. Et sinällään mä en osaa tuosta tarinasta ihan hirveästi siellä sanoa, koska toi on Early Access-peli ja se koostuu vasta, siinä on vasta 3 semmoista uutislähetystä ja niiden välissä olevat tekstit. Et mä en muista, että lupaan yksi toi peli, että niitä tulisi 8 yhteensä. Että toi oikeastaan toi tarina tuossa on vasta päässyt niinku alkuun. Et mä en ollenkaan tiedä, miten valinnat tulee vaikuttamaan tai miten uutislähetyksessä tehdyt ohjausvalinnat tulee vaikuttamaan. Et en tiedä niistä yhtään sen enempää, mutta se itse se uutislähetysten ohjaaminen on ehkä stressaavinta, mitä mä oon ikinä pelissä tehnyt, mutta se on vaan niin hauskaa ja niin mielenkiintoista, koska siinä on tosiaan semmoinen, niinku, saa niinku, ihan kuin siinä niinku live-ohja, tai se on niinku, visuaalisesti se näyttää niinku Five Nights at Freddy's siltä, että sä oot semmoisessa niinku huoneessa, missä on niinku kameroita, ja niinku, tai kun sä niinku painat nappuja, että sä niinku katot eri kameroista. Mut siinä, älkää huolikko, siinä ei ole mitään jumpscare tai mitään niinku pelottavaa, että se on vaan niinku näyttää semmoista Five Nights at Freddy's siltä, mutta sitten tosiaan sulla on, niinku, miten se pelaaminen toimii, niin sulla on 4 eri kameraa, mistä sä saat itse koska tahansa vaihdella niiden välillä. Se pystyy niinku että se on niinku sun mitä niinku miettiä, että mihin kameraa sä haluat leikata, koska sä haluat leikata. Se niinku antaa semmoiset, niinku, peli antaa semmoiset general rulet, että ei saisi niinku yli 10 sekuntia näyt olla yhdessä kuvakulmassa. Sitten välillä pitäisi olla niinku reaktio-otoksia niinku toisesta ihmisestä, ja ne ei saisi olla yli 3 sekunnin pituisia. Ja sitten kanssa, että niinku pohjimmilta pitäisi aina kuvata sitä, kuka puhuu. Mutta just niiden reaktio-otoksilla sitten niinku, niin ei sit kuvata jotain muuta. Mutta sä saat itse käytännössä sitten ihan päättää, että mihin kameran sä aina leikkailet. Ja eli sun pitää jatkuvasti katsoa 4 kuvaa samaan aikaan, että sä niin kuin näet, että sä näet niin kuin pienistä vihjeistä, että koska joku on alkamassa puhumaan, koska joku katsoo vaikka jonnekin suuntaan, että sä voit niin kuin sieltä sulavasti kameran sit siirrä sieltä, että sä oot sellaista koherenttia materiaalia aikaiseksi. Että siinä on niin kuin, että sä voit vain niin kuin katsoa tyylisemmässä, siinä on sellainen niin kuin yksi näkymä, mikä näyttää niin kuin sitä näkymää, mitä katsoja näkee. Eli siinä on, niin kuin, että siinä on 4 semmoista pientä kuvaa, ja yksi semmoinen iso kuva, mitä ne katsoja näkee. Mutta niinku kannattaa ehdottomasti katsoa 4 pientä kameraa, koska niin sä niinku näet sen kokonaiskuvan, ja mihin sä niinku kameraan leikkaat. Mutta no, siinä on se yksinkertaisin osuus. Sitten, eli kun sulla on se yksi iso kuva, mitä ne katsoja näkee, mutta sitten sulla on myös yksi toinen iso kuva, mitä ne katsoja todellisuudessa tulee näkemään. Eli siinä on se, että se niinku, koska uutislähetyksessä katsojat saattaa kiroilla, ja sun pitää sensuroida kirosanat pois. Niin sulla on about 2 sekuntia aikaa sensuroida se pois, koska se suora lähetys, mitä ne katsojat oikeasti näkee, niin tulee 2 sekuntia myöhässä kuin mitä sä itse näet. Eli sen, kun sä niin kuin vaihdat kamerakuvakulmaa, niin se katsojat oikeasti näkee sen vasta 2 sekunnin päästä. Että siinä on sellainen pieni viive, että sulla on aikaa niinku sensuroida. Eli sen takia, niinku, että sulla on niinku 2 semmoista niinku isoa kuvakulmaa, missä on se yksi iso, mitä ne katsojat tulee näkemään, ja sitten se toinen iso, mikä on se 2 sekuntia jäljessä, mitä katsojat sitten niinku oikeasti sitten näkee sillä hetkellä. Ja sitten kun siinä on äänet, niin sulla on 2 eri äänikanavaa. Eli just se, niinku, mitä näkyy 2 sekuntia myöhemmin, ja mikä kuuluu niin kuin nytten. Eli nyt niin kuin long story short, sun pitää katsoa samaan aikaan 4 eri kamerakulmaa ja kuunnella samaan aikaan 2 eri ääntä, tai niin kuin samaa ääntä, mutta toinen niistä äänistä tulee 2 sekuntia jäljessä. Ja sitten kun ne ihmiset kiroilee, niin sä niin kuin kuulet sen kiroilun niin kuin ikään kuin sä et, kun siinä on niin tosi sekoista, voitte niin ajatella, että niin kuulette vaikka mun puheen, saatte niin 2 sekuntia, te puhutte, niin kuulette nyt mun puhetta, ja sitten sama puhe, niin 2 sekuntia jäljessä, ja sitten sama aika, että se pää menee ihan niin sekaisin, että miten mä nyt kuulen, niin sun pitää kuunnella niitä kirosanoja, ja sitten kun sä kuulet kerran se kirosana, niin sun pitää ajatella, että niin okei, nyt se 2 sekunnin päästä kuuluu mun kuulokkeesta niin samanaikaisesti niin uudestaan, niin sitten siinä vaiheessa sun pitää painaa se sensurointinappulaa, ja se on erittäin, erittäin, erittäin haastavaa kuunnella niin kuin 2 äänikanavaa samaan aikaan. Siinä on myös, että jos se tuntuu liian haastavalta, siinä on myös visuaalisesti pystyy niin kuin näkemään, että koska joku kiroilee. Mutta sitten se tarkoittaa sitä, että sun pitää kääntää katse pois niistä 4 eri kamerasta. Ja se ei ole hyvä juttu, koska varsinkin viimeisessä tai siinä 3. kentässä sun on yksi sellainen kohta,
missä sun on käytännössä pakko katsoa jatkuvasti niitä 4 kameraa samalla, kun ihmiset kiroilee siellä. Että siinä on niinku käytännössä pakko niinku kuunnella. Ja erittäin stressavaa, mutta ei siinä vielä kaikki. Lisäksi tähän uutistudioon tulee välillä häirintää, että sun pitää katsoa semmoista ihme häirintätydemiä siellä, missä sun pitää niinku pelata semmoista minipeliä, että sun pitää niinku väistellä kohti tulevia semmoisia seinämiä, että sun on pieni pallo, jota kohti tulee semmoisia niinku häiriöseiniä, ja sun pitää niinku väistellä sillä pienellä pallon niinku ylös tai alaspäin niinku väistellä, että niinku menee sit sieltä niinku, vähän niin kuin semmoisia side-scroller-tyylisesti. Ja niin kuin, että sun pitäisi kiinnittää vielä siihenkin huomioon, että onko häiriöä tulossa. Että nyt voitte mennä katsomaan sen mun mä pistän vaikka videon description myös linkin tästä jo ohjatusta uutislähetyksestä. Ja että jos teillä tulee jokin kohtaan mieleen, että tämä voisi olla parempi, niin nyt te tiedätte, että kummusta niin kuin stressitasoa siellä kulissien takana on oikeasti ollut, kun ollaan toi valmis juttu saatu aikaiseksi. Siinä on niin kuin, että mä tein siitä tahallaan niin kuin sotti mahdollisimman viihdyttävän kokemuksen siitä videosta, minkä mä YouTubeen tein, että siellä on bloopereita tahallaan jätetty näkyviin, ja myöskin en halunnut hirveästi sensuroida kirosanaa, koska mä halusin, että kuulette, että kummasta kieltä ne siinä puhuu, niin sinällään se on vähän saatti niin kuin lonkalta heitetty, mutta se voisi olla pahempikin. Mutta tosiaan tuo peli on myöskin saatti niin kuin oikeiden ihmisten näyttelemään. Kaikki ne jutut on oikeiden ihmisten näyttelemään, mikä niin kuin lisää vielä sitä hauskuutta, koska ne jutut, mitä tuossa pelissä tapahtuu, se ei ole semmoista kuivaa uutislähetysjuttua vaan niin kuin esimerkiksi siinä videollakin, minkä mä kuvasin, niin siinä niin kuin on kohtaus, missä sä haastattelet puhelimen kautta tämmösiä lakityyppejä, tai niinku rikollisten kanssa käymissä olevia tyyppejä, niin siinä on niinku yksi semmonen tuomari, ketä sä haastattelet, niin yhtäkkiä sen vaimo tulee sinne niinku huoneeseen kertomaan, miten se jättää nyt tämän vaimonsa. Sitten on yksi semmonen poliisipäällikkö, tai joku semmonen poliisi, joka yhtäkkiä sitä niinku kaapista tulee niinku semmonen niinku taustalla olevasta kaapista tipahtaa semmoinen sidottu seksikaveri. Ja sitten tämä haasteltava poliisi sitä nousee auttamaan, niin sitten sillä poliisilla ei ole housuja, niin siinä tapahtuu vähän tämmöisiä juttuja. Sitten siinä on semmoisia niin kuin tosi stereotyyppisesti taiteilija olevia ihmisiä, jotka sitten tekee sit semmoisen tosi kringen musikaaliteatteriesityksen, että sä pääset periaatteessa ohjaamaan musiikkivideoa sit tossa kanssa, missä sun pitää rytmissä leikellä tai niinku leikata eri kameroihin, ja sit se on semmoinen tosi niinku juustonen tarina ja huonosti ja se on tosi ylinäytelty juttu. Ja se on vaan niin hauskaa, siinä saa niinku nauraa vedet silmissä, kun niitä sitten editoi ja kattelee sitten jälkikin päin. Ja tossa on se hyvä puoli, että noita kun että se on siinä, että tosiaan kun niitä tekee, niin se on tosiaan, että siinä ei oikeasti pysty keskittymään oikeastaan mitään, mitä siinä oikeasti niinku tapahtuu. Mutta sitten kun se niinku pääsee läpi, niin kaikki ne jutut tallentuu arkistoon, että sä pystyt mennä jälkeenpäin katsoa sen niinku uudestaan. Ja lisäksi että sä pystyt just katsomaan sen valmiiksi ohjatun jutun uudestaan, mutta sä pystyt myös jokaisen kamerakulman kaikki materiaalit katsomaan erikseen. Eli koska tuossa niinku tapahtuu kaikkea bloopereita niinku siellä kulisseissa, ja kaikkea niinku sellaista, että sä niinku esimerkiksi, niinku, että kun osioiden jälkeen mennään mainostauoille, niin niinku silloin kun mainokset pitäisi pyöriä, niin siellä studios kuitenkin jatkuvasti tapahtuu juttuja. Niin sä pystyt niinku esimerkiksi niitä behind the scenes juttuja sit katsomaan jälkeenpäin, mikä on tosi kiehtova katsoa. Sitten sielläkin ne välillä kiroilee ja on niinku mun lemppari, mikä tossakin, minkä mä YouTubeen kuvasin sen jutun, niinku katsoin, että oli tää tosi niinku juustainen tää teatteriesitys siinä. Niin sitten kun se loppuu ja niinku pitäisi tulla viimeinen mainos, niin sitten se uutisankkuri on vaan niinku what the literal fuck was that? Ja sitten niin kuin kaikki ne muutkin uutisankkurit vaan niin kuin nauraa siinä vierellä ja sinne niin kuin alkaa sellainen juttelemaan keskenään siitä esityksestä. Sen mä leikkasin sitten vähän sitten pois, koska se oli vaan niin osuvasti sanottu se what the literal fuck was that, että mä leikkasin siinä kohdassa pois, mutta se niin kuin juttu jatkuu siellä siellä kulisseissa. Että niin kuin pitäisi pystyä jälkeenpäin siinä vielä sitten niin kuin just katsomaan sieltä valikosta, sieltä arkistosta. Ja niin kuin toi on tosi mielenkiintoista. Ja sitten
vielä jos mä palaan siihen, että just kun mä puhun tuossa siitä, että pitää sensuroida katto ruutuja samaan aikaan, mitä siinä kolmas chapterissa, niin kuin se juttu, mitä siinä niin kuin tapahtuu, ja mikä niin kuin on erittäin stressaavaa, että sä oot niin kuin semmoista tosi, sä oot niin kuin semmoista urheilulähetystä kuvaamaan tai niin kuin raportoimassa, tai niin kuin sä oot sen niin kuin raporttia, sä oot niin kuin editoimassa. Ja mikä tämä urheilujuttu on? Urheilujuttu siinä on sellainen, se erittäin semmoinen niin kuin eeppisesti kuvattu, tai niin kuin sellainen, niin kuin, että siinä on selostajat ja kaikki, ja niin kuin tuomarit ja kannustusoukot ja kaikki, ja se selostaa, niin kuin, että urheilulajina on, että sun mitään näkymätön pallo heittää niin, että se menee ohi semmoisesta roska-astiasta. Niin kuin, että se on semmoinen eeppinen urheilu, mitä sä oot siellä kuvamassa. Ja niin kuin, että sä voit heittää sen pallon vaikka niin kuin väärään suuntaan. Näkymättömän pallon heittää vaikka sun olkas taakse, niin se ei osu sinne siihen niin kuin roskakoriin. Ja sitten niin kuin voitat siinä. Ja niin kuin, että semmoista. Mutta sitten se on semmoisia niin kuin protestoijia, semmoisia alastomia protestoijia. Ja totta kai sähän et saa alastomia ihmisiä näyttää koko kansan uutisissa. Niin sun pitää niin kuin, siinä kun ne niin kuin juoksee siellä ympäristä niin kuin aluetta, niin sun pitää jatkuvasti katsoa neljää kamerakuvakulmaa, että katsoa, mihin kameraan on nyt juoksemassa, että sä leikkaat pois siitä. Ja sit samalla se selostelija kirjoilee sen, että what the fuck is going on, get the fuck out of here ja kaikkea tämmöistä. Niin sit kun sun on pakko katsoa just niitä neljää kuvakulmaa, koska ne juoksee ihan täysin siellä. Että sä et voi olla katsomatta niitä, koska ne voi sekunnissa olla eri kamerassa. Ja samalla se kirjoilee siinä, että sinun on pakko kuunnella sitä. Että se on sellainen erittäin stressaava kohta kyllä. Mutta taas kun tosi semmoinen hauska ja eeppinen kohtaus, että jos ollenkaan kuulostaa mielenkiintoiselta, niin käykää katsomassa se mun uutislähetys, jos se vaikuttaa teistä huvittavalta, mitä siinä tapahtuu, niin käykää ostamassa se peli ja kokeilkaa, että se on, en kyllä malta odottaa niitä uusia episodeja tulee lisää ja katsoa, että kummoisia kommelluksia siellä sitten tulee jatkossa tapahtumaan. Mut joo, sitten seuraava peli, tässä on nyt hirveästi tullut puhuttu näistä pelistä, herraista tuntia jo pian ohi. Onneksi Ama ei nyt sitten ollutkaan täällä, että muutama tuossa varmaan 5 tuntia täällä kuvailemassa. Eli tämä suuri Nintendo-peli, mikä nyt on tullut, niin on totta kai Animal Crossing New Horizons, mikä tuli tähän juuri sopivan aikaan, kun nämä karanteenit sun muut tuli. Et sitä on kyllä nyt erittäin hauska ollut pelata tälleen ja nautiskella tällaisesta huolettomasta saarielämästä. Niin se tuli ostettua. Mulla oli semmoinen. Mun ei ollut alussa aikomuksia ostaa, koska mä en tosiaan ole mikään iso anime, tai mä en ole ollenkaan Animal Crossing-fani. En mä New Leafia on kokeillut 3DS:llä, mutta mä en ole tykännyt siitä oikeastaan melkein ollenkaan. Ja mä niin kuin kyllästyin siihen tosi nopeasti. Olisinko mä ehkä viikon jaksanut sitä pelata, mutta sitten mä kyllästyin siihen. Niin mutta sitten jostain jos mulla tuli semmoinen yllättävä hypellä kohta oli tullut, kun sitä niin kuin jatkuvasti Twitterissä Nintendo-tilit sitä mainosteli ja kaikki sitä hehkutti muutkin kuin vaan Nintendo työntekijät ja tämmöistä, niin sitten kun arvostelu alkoi tulemaan, niin siinä sitten alkuviikosta, kun toi perjantaina julkaistiin, niin alkoi katsoa, että oi, kun näyttäisipä toi hyvältä ja hyviä arvosanoja saa ja kyllä tommonen niin kuin rento fiilis nyt kyllä tekisi poikaa ja sitten siitä tuli ostettu ja oi että kun mä oon nauttinut tosta pelistä, että vaikka toin sitä Animal Crossing grindaamista sitä, niin jotenkin musta tuntuu, että mä nyt osaan asennoitu tuohon Animal Crossing sarjaan paremmin kuin silloin New Leafin aikaan. Että musta, niin kuin, että silloin New Leafin aikaan mä ehkä liiaksi sitä lähdin sellainen suorituskeskeisesti pelaamaan, että mä kuitenkin olen semmoinen suorittava pelaaja, että, niin kuin, että mä haluan, että pelillä on loppu ja sitten niin kuin, että joku niin kuin, semmoinen niin kuin kokonaisuus, että, niin kuin, että se alkaa ja loppuu. Et, niin kuin, mä en hirveästi jaksa tämmöisiä niin kuin loputtomia pelejä pelata. Ja mä, niin kuin, muutenkin, kun mä tykkään kerätä asioita, niin mä lähdin New Leafin vähän sieltä, niin kuin, että nyt on pakko kerätä kaikki. Ja se mulla oli New Leafissä vähän sellainen stressi, että, niin kuin, että nyt mun pitää ostaa kaikki vaatteet, koska ne lähtee huomenna taas kaupasta pois. Ja nyt mun täytyy mahdollisimman nopeasti saada tämä talo päivitetty loppuun asti, koska sehän on tämä niin kuin juttu tässä, että se talo pitää päivittää, mutta ai nyt tänne tuli näitä, että siltoakin pitää rakentaa, no siltoakin pitää, totta kai pitää rahaa saada tämä siltaa rakentaa, ja niin kuin, se on hirveä suoritus keskeisyys siinä, mutta sitten nyt tässä kun vuodet on vierähtänyt ja on tullut laiskaksi aikuiseksi, niin on sitten, niin kuin, että nyt niin kuin tuohon Animal Crossingin asennoituu sellainen, että
Niin kuin, että kaikki ei ole pakko kerätä. Ne, kuitenkin niitä asioita tulee sinne kauppaan uudestaan. Se ei haittaa se missä niitä ekalla kerralla. Sun ei pakko myöskään kerätä niitä kaikkia, koska niitä on ihan niin paljon, että sä kerät vaan, niin kuin, otat vaan ne, mitkä sun mielestä niin kuin, vaikka vaatteessa näyttää hyvältä ja mitä sä haluat niin kuin, oikeasti käyttää. Ja niin kuin, että ei ole pakko nyt saada joka päivä uutta huonetta sun kämppään. Että rahaa tulee pikkuhiljaa ja se on ihan fine, että, niin kuin, että ei sitä nyt tarvitse lähteä suorittamaan niin paljon ja sellaista, että se on kyllä nyt tosi lepposaa tälleen, kun että ei ole sitä stressiä siinä, että kaikki pitäisi olla nyt heti saatavilla kaikkea tämmöistä. Että, se on ehkä se suurin juttu, mikä nyt on se suunnanmuutos tullut, että mä oon nyt alkanut tykkäämään tosta. Että nyt sitä siellä voi ottaa vaan rauhassa ja pelata sitä, mikä tuntuu hyvältä. Ja, mutta muutenkin toi peli muuten ehkä mun mielestä paljon paremmin niin kuin rytmittää tätä pelaamista. Siinä on niin kuin, että New Leafi aika lailla vaan niin kuin heitsyt sinne ja sanoi, että tässä on asuntolaina, hoida se pois ja that's it. Mutta tuossa New Horizonsissa niin kuin koko aika siinä on niin kuin jotain semmoista, niin kuin, että just niin kuin New Nook Milesit varsinkin, niin ikään kuin semmoiset pienet tehtävät, mitä siinä on, niin ne on varsinkin tosi tosi hyviä. Ne niin kuin vähän saatte niin kuin ohjaa, että, niin kuin, että koko aika saavuttaa jotain, että se ei ole sitä, että sun pitää nyt kerätä 100 000 rahaa, että saat sen yhden lainan maksettua, että se on vähän niin kuin ehkä se New Leafissä, että, niin kuin, että, siinä, että se asia ei se peli ei etene ennen kuin sä saat taas uuden tämmöisen niin kuin päivityksen tehtyä, mutta sitten tuossa just tuossa New Horizonsissa niin kuin, siinä koko ajan niin tapahtuu jotain, ja koko ajan niin siinä tulee uutta ja lisää, että se on tosi hyvin sitten rytmitehty ja rakennettu, että just tota, että kun sä aloitat sieltä autiot saarelta, niin sä niin kun just tota niin kun, että ekaksi sä sinne teet sun oman kämpän ja niin kun maksat vaikka ekan päivän aikana sen matkustuskulut ja kaikki nää sit pois, että sit tulee se niin kun sun se kämppä siitä. Ja sit se on niin kun siinä on sen päivän jutut. Sit seuraavana päivänä saa alat keräämään kauppatarvikkeita. Ja sitten sä saat sen kaupan tehtyä, ja sitten siinä on sen päivän jutut. Seuraavana päivänä sä sitten alat tekemään, mä en muista mihin se sitten meni, mutta jos sitten just niin kuin, että museo, siinä on sen päivän jutut. Ja niin kuin, just kaikki niin kuin tällaisia, että se ei ole vasta niin kuin lainanmaksua. Niin kuin, että niin kuin just niin kuin tykkään tosta tosi paljon. Ja niin kuin, mä en ihan just muista, miten se New Leafistä sitten niinku rytmitti, että niinku missä vaiheessa sen, niinku se sanoi, että nyt sä oot tehnyt kaiken tältä päivältä. Ja niinku, että mä tykkään tuosta New Horizons just niinku sen, että se niinku saatti tosi niinku selkeästi sanoa ikään kuin sen, että niinku, et, no niin, nyt sun pitää niinku lopettaa. Tässä on ne jutut, mitä sä tänä päivänä pystyt tekemään, että ja niinku nyt lopeta. Että sinällään totta kai se ei niinku missä vaiheessa niinku suoraan sano, että niinku, että siinä ei mikään Tom Nook tuu sanomaan, että nyt sä oot tehnyt kaiken, että me nukkumaan tai me tai lopeta pelaaminen, sulje konsoli. Vaan sä, niin kuin, sä just niin kuin, että sä niin kuin selkeästi huomaat sen, että nyt sä oot tehnyt kaiken. Et, niin kuin, että totta kai sinne pystyy niin kuin jatkamaan kalastamisen grindaamista tai ötököiden pyydystämistä tai tällaista, ja se peli ei missään vaiheessa sitä niin kuin kiellä. Mutta se niin kuin selkeästi just sen sanoo, että niin kuin, nyt sä et voi enää niin kuin saavuttaa mitään tältä päivältä, että sä et voi enää niin kuin rakentaa uutta taloa tai et voi niin kuin päivittää omaa kämppääs niin kuin tänään pidemmältä tai mitään tämmöistä. Että niin et siihen mä tykkään erittäin paljon. Ja muutenkin sitten kanssa kun toi, kun se on niin kuin se, että sä aloitat sieltä autiot saarelta, niin se on niin kuin tosi tyydyttävää niin kuin nähdä se, että kun siinä, se niin kuin, just kun tuntuu, että siinä koko ajan saavuttaa jotain, että just että oli se sitten uuden asukkaan talo sinne tai just museon päivitys tai joku tämmöinen, niin sitten kun sä oot se koko saari sun oma ikään kuin, sitten sä niinku voit niinku katsoa, niinku, tai niinku sä tiedät, että sä oot itse tehnyt tämän kaiken, niin se on niinku se, tosi palkitsevaa mun mielestä, että just niinku, että jos siinä on vaikka niinku joku, sä oot laittanut vaikka siihen maahan jonkun puiston penkin, niin sä oot niinku, että se on, mä oon sen itse päättänyt, mä oon itse päättänyt, mä oon just tommosen penkin laittanut just tohon paikkaan. Ja niinku just niinku just, sä itse sä oot päättänyt asukkaiden asuintalojen paikan, niin mä oon just itse päättänyt, että toi asukas asuu tossa paikassa. Ja se on niinku tosi palkitsevaa tuossa, ja siitä mä niinku tykkään New Leafissä, kun ne meni randomisti vähän mihin sattuu, ja just kun siellä oli kaikki kaupat jo niinku valmiina siellä New Leafissä, niin sitten tossakin saa sitten päättää, mihin kauppa menee, saa sitten päättää, mihin museo menee, ja niin kuin kaikki tossa on niin kuin sun itse tekemään.
paitsi totta kai sekä kun se keskus auki on, missä, mikä siihen on, kun sen pelin aloittaakin. Mutta tota, joo, niin nautin tuosta kyllä erittäin paljon, sitä on tullut joka päivä pelailtua, ja se on tota hauska, että tuntuu, että siitä tulee vaan jatkuvasti tulee vaan lisää tehtävää siihen, että alussa se oli se, että joo, pelaa 1,5 tuntia ja tämmöistä, ja sitten niin kuin nyt tuntuu, että siihen menee 2,5 tuntia aikaa, että saa niin kuin tehty, tai pystyy lopettamaan sellainen, että on, tuntuu, että, niin kuin, että nyt on hyvä kohta lopettaa. Ja, niin kuin mä kanssa tykkään sitten tuossa alussa mulla oli semmoinen tosi iso niin kuin hyppe pelata tota, että oli sellainen, niin kuin, että koko ajan niin kuin sormet syys, että niin kuin, mä haluan mennä pelaamaan, mutta takaisin, mä haluan mennä takaisin tuonne saarelle. Mutta sitten kun oli tehnyt jo kaiken, niin oli niin kuin semmoinen tunne, niin kuin mitä mulla ei ole sellainen ehkä niin kuin lapsuuden jälkeen ollut. Niin kuin, että haluaa tehdä jotain, mutta mä en saa tehdä sitä. Tai niin kuin mä kielsin sen itseltäni, koska mä niin kuin tiesin, että siellä on vasta grindaamista. Siellä ei ole niin kuin mitään uutta ja mielenkiintoista tehtävää enää tältä päivältä. Ja niin kuin, että mä ikään kuin toimin itselleni vanhempana, kun lapsena oli se just, että vanhemmat rajoitti peliaikaa tätä, että oli niinku, että niinku tekisi mieleen takaisin mennä pelaamaan vaikka jotain Marioa, mutta tota vanhemmat kieltä, että mä en nyt saa mennä pelaamaan, mutta sormet syyhys koko ajan mennä pelaamaan, mutta mä olin itseni vanhempi, mä sain kokea sen tunteen niinku taas pitkästä aikaa, että niinku sormet syy hirveästi, mutta sitten mä en saa mennä pelaamaan jotain. Ja se oli niinku, että vaikka sitten lapsena niinku hirveästi niinku tykkää siitä fiiliksestä, niin se oli kyllä niinku tosiaan niinku virkistävä fiilis toi, ja niinku sellainen niinku, että ja mikä musta niinku tuntuu, että mikään muu peli sitä ei voisi niinku saada aikaiseksi mulle. Että niinku just niinku kaikissa muussa pelissä niinku saattiin niinku vaan, että niinku, että vois vaan niinku, että aina voi mennä pelaamaan, jatkamaan tarinaa tai jotain, tai sitten niinku, että jos niinku, ja niinku, että tai niinku mä en niinku sinä niinku pysty kieltämään itseltä, niin mulla ei ole niinku koskaan ollut vaikka sellaista, että koulutuu, että olisi niin pahasti tuossa rästissä, että mä en kieltäisi itselleni pelaamista, että aina mulla on löytynyt jostain illasta joku aika pelata tai jotain tällaista, mutta just se, että nyt mä en vaan, pysty menemään pelaamaan sinne, koska mä en vaan, ja sitten kun just itse halusin varoa sitä, ettei tota, sitten burnauttaa ton pelin kanssa se, että meis vaan tekemään sitä tylsää grindaamista, että kun sitten olisi ollut vaarana just sitten kanssa se New Leaf-juttu, että sitten se olisi mennyt vaan siihen rahan keräämiseen ja sitten siinä ei ole enää mitään hauskaa, niin sekin sitten siinä motivoi vielä kieltämään itseni vielä enemmän, niin se on kyllä oikein virkistävää. Ja tota, nyt vaan sitten odottelen, että Amai ja tota, yksi mun toinen kaveri toi Ihvi tuolta Discordin moderoinnista myöskin tuota ostaisi Animal Crossingin, niin pääsi sitten heidän kanssaan myös pelaamaan. Täällä Lahdessa yksi kaveri on sen ostanut, niin tota, on päässyt monin peliäkin vähän kokeilemaan. Sekin on ollut kyllä, sekin on ollut hauska, että on päässyt sitten toisen saarelle myymään sitten hedelmiä vähän parempaa hintaa, ja sitten on pystynyt myöskin kirjeitä lähettelemään. Siitä pitää myöskin kyllä myös sanoa, että kirjeiden lähettäminen tuossa on tosi kivaa ja yllättävän kivaa. Että tuota, mä itse on semmoinen, että niin mä oon just niin kuin New Leafissä myöskin, ja se, että, niin kuin just, että kun on pystynyt niitä kirjeen lähettämään omille saarelaisille, niin mä oon aina ajatellut, että, niin kuin, että ei tossa ole mitään järkeä. Ja niin kuin, että lähetät niin kuin kirjeitä tietokonehahmoille, jotka niin kuin, ne on vaan niin kuin, ne ei ole oikeat ihmisiä, miksi sä niille lähettäisit jotain, niin kuin, että hei, mitä sulle kuuluu tänään kirjeitä, että se on niin tyhmää. Mut en mä tiedä, mistä se johtuu, mutta tuossa pelissä mä oon vaan niinku tosi mieleen, tai niinku, että aina joka päivä mä oon jollekin kirjoittamassa, että niinku, tosi, niinku, taas, että, niinku, että ihan ajatuksella kirjoitetun kirjeen niinku, ihmiselle, että en mä sitten tiedä, että niitä persoonat on vaan niin hyvin kirjoitettu tuohon peliin, niinku, että niitä tuntuu, että ne on oikeasti niinku, oikeita tyyppejä. Että sitten niinku, että se on mut yllättänyt kyllä tosi positiivisesti, ja tosi yllätys ollut kyllä mulle, että on niinku, aikanut jaksa kirjoittelemaan kirjeitä. Siihen auttaa kyllä se ja vinkkinä myöskin kaikille katsojille, jotka pelaa tuota Animal Crossingia, että USB-näppäimistön voi ihan vaan laittaa USB-näppäimistön kiinni Switchin USB-porttiin, niin se toimii. Että ei tarvitse mitään, että mä oon niin aina USB-näppäimistön laittanut Switchin kiinni ja sillä kirjoittelu nopeasti ne kirjat, että ei tarvitse sen tota, Switchin oman näppäimistön kanssa lähteä tota, pelleilemään sitten ylimääräisiä. Mut joo, ja sitten tosiaan sille Lahden kaverille myöskin lähetellyt kirjata. Se on kyllä tosi hauskaa sitten lähettää niin kuin oikealle ihmiskaverille kirjeitä, että se on kyllä antanut paljon. Ja mielenkiintoista, ja suosittelen kyllä, että jos joku teidän kavereista esimerkiksi omistaa ton pelin, niin tuo on kyllä kavereiden kanssa pelattuna kyllä
erittäin nautittavaa kokemus, että just kun saadaan nähty, mitä ihmiset tekee toiselle, tai niin kuin pystyy näkemään just toisen saarta ja just nyt kirjeen kirjoittelemaan, ja sitten pystyy vaikka menemään, molemmat pystyy menemään samalle saarelle vaikka onkimaan, ja että grindaaminenkin sujuu sellainen sujuvasti, kun voi onkia siinä vierekkäin, ja vaikka puhua sitten Nintendo Voice Chatissa jotain. Ja joo, nyt sitten vaan tosiaan odotella, että ama ja jos ama ei saa sen nyt ostettua, niin voi sitten vaikka ensos, jos pääsee videolle, niin puhumaan omat kokemuksen tuosta. Ja mun saarelaisista, niille, jotka kiinnostaa, niin mulla on kyllä erittäin hyvä tuuri käynyt saarelaisten kanssa. Ja mun aloitussaarelaisin oli semmoinen tosi söpö peura, semmoinen BAM-niminen peura, semmoinen sininen peura, millä on semmoiset ikään kuin valkoiset pisaamat poskissa, mikä on kyllä, se siitä tuli mun semmoinen tosi spirit animal heti, että vaikka se on semmoinen sporttinen tyyppi, mistä mä normaalisti niinku tykkään Animal Crossingista, että se niinku jatkuvasti jollain lenkillä siellä puhuu jotain, että jee, mennä pumppaa rautaa tonne, ja hei, musta niidis juosta sitten tossa, ja muista, että älä skippaa, don't skip your leg day, ja tällaista, niin mä normaalisti tommosista tykkää, mutta sitten kun yksi kirje muutti mun käsityksen sit kokonaisuudessa, mikä kanssa niinku tuo tähän kuin persoonallisiin nuo hahmot on, että se oli joku ensimmäinen päivä olisiko ollut, kun mä lähetin sille kirjan, kun mä niinku lähetin kaikille niille molemmille aloitussaarelaisille niinku semmosen, että kiva kun ootte kaikki täällä ja toivottavasti saadaan hyvä saari tästä aikaiseksi, niin sit se niinku lähetti mulle seuraavan päivän, tuli postilaatikko kirje, että se laitti mulle, että mä olin tosi yllättynyt sun kirjeestä, ja mä niin kun, tosi kiva, että sä lähetit mulle kirjeen, että tätä merkkaa mulle tosi paljon, koska vaikka mä oon tällainen niin kun sporttinen ja näyttää, mä oon tämmönen ulospäin suuntautunut tyyppi, niin mä oon oikeesti tosi ujo, että niin kun merkkasi mulle tosi paljon, että sä lähetit tämän kirjeen mulle. Ja se mulla tuli sit se niin, niin sellainen, että mun olisi tehnyt mieli mennä halamaan sitä BAMia. Ja sitten niinku, sit kun mä itse kanssa niinku samaistan tohon kyllä, koska mä itse on sellainen, niinku, että mä oon oikeasti tosi niinku ujo ihminen, ja mun on niinku vaikea ottaa kontaktia vaikka niinku tuntemattomiin ihmisiin. Mut sit mä saatte niinku ulospäin ehkä niinku saatte niinku sosiaalinen, tai saatte niinku, että jos joku ottaa muhun kontaktia, niin mä oon niinku sosiaalinen, niin mä niinku pystyn juttelemaan ja pystyn niinku olemaan ihmisten kanssa, mut se niinku, että mun että mä en niinku pysty ottaa niinku oikeastaan tuntemattomiin kovin helposti niinku kontaktia, tai se niinku tuntuu tosi semmoiselta vaikealta mulle. Niin mä pystyisin samassa tuohon BAMin juttuun kyllä tosi sellainen niinku helposti. Ja just niinku, että se noiden hahmojen persoonat on kyllä niin mahtavia. Just toinen hahmo, mikä siinä alussa tuli, oli semmoinen Phoebe-lintu, Phoebe. Se on ihan semmoinen semi-hyvä, että se on vähän semmoinen, mä en ihan tiedä mikä se niinku virallinen persoonallisuus on, kun on kaikilla Animal Crossing-hahmolla joku virallinen persoonallisuus, että onko se niinku krampi-karakter vai mitä on, mutta niinku, se on semmoinen niinku vähän, mä en tiedä, se on semmoinen vähän ehkä semi-diivamainen, semi-sporttimainen, se on vähän niinku sekoitus monta eri juttua, mutta se on kiva, sen catchphrase on Sparky. Ja BAMin catchphrase on kablang! Se on kiva, kun se aina tulee sanomaan, niin kuin, että hei, remember your leg day, kablang! Ja sitten sit sen jälkeen mun saarelle muuttanut uusia tyyppejä. Se on semmoinen, niin kuin, minkä mä löysin yhdeltä toiselta autiolta saarelta. Semmoinen maple-karhu, mikä oli vaan niin söpö ja ihana. Mun oli pakko kutsua se mun saarelle. Kun se on semmoinen pikkuinen karhu, ruskea karhu, joka sitten saati tosi osuvasti sen catchphrasen honey, että saan lopettaa sen lausensa niinku honey, mikä niinku sopii karhulle erittäin mahtavasti, ja sitten myöskin se sulatti mun sydämen, että se niinku kutsuu mua sen honeyksi, niin sitten se piti sitten kutsua, ja se on nyt mun saarella. Sitten mulla on kans tuli sitten randomisti kans yksi toinen karhu, mikä on semmoinen pinkki karhu, sen nimi on Sherry, ja se on semmoinen tosi semmoinen ulospäin suuntautunut poppistara. Ja se on kiva kans, koska niinku mulla on tyttöhahmo siinä Animal Crossingissa.
kun mä aina tosiaan pelan kaikki pelit, mutta tyttöhahmolla, jos on mahdollista, niin sitten mulla on aina Sherin kanssa semmosia, tai niin kuin mä aina ajattelen, että meillä on semmosia tyttöjen iltoja ja tyttökeskusteluja ja tämmöisiä girl talkia, ja se jossain vaiheessa taaskin mulle lähettää joku kirjan, että we have to have a girl talk sometimes, tai jotain tällaista, ja se on tosi semmoinen USB, se on tuntunut poppistara, joka tekee jotain poppiposeerauksia ja tämmöistä, ja se on tosi semmoinen sympaattinen myöskin. Sitten mulla on kanssa semmoinen ujo hirvi, jonka nimi on Erik. Ja mulla on tosi outo tuuri käynyt tämän kanssa. Mulla on niinku peura ja hirvi, mitkä on niinku melkein niinku sama eläin. Ja sitten mulla on niinku kaksi karhua, mitkä on niinku samoin eläimiä. Mutta Erik on tosi symppis kanssa. Se on semmoinen hiljainen ja vähän semmoisia lyhkäsempiä lauseja puhuu. Se on... Mä oon usein nähnyt se, että se niinku kävelee jonkun kirja kädessä siellä saarella, ja se on vähän semmoinen hiljaisempi tyyppi, ja se on kanssa tosi semmoinen, samaistun siihen myöskin. Ja nyt sitten uusimpana sain juuri talon rakennettua hänelle, mutta hän ei ole vielä muuttanut mun tonne saarelle, on semmoinen Chops, semmoinen possu, mikä on semmoinen, se on kanssa yllätti mut, että kun hyvä tuuri senkin kanssa kävi, että se vaikutti aluksi tosi tosi semmoiset ikävältä. Mä oon tosiaan vasta tätä kuvaa tässä vaan yhden päivän sen kanssa viettänyt, että kun se vasta tuli sinne käymään sen mun saarella, nyt se vasta muuttaa sinne, niin se semmoiset tosi niinku itseään täynnä olevalta vaikutti. Mutta se niinku mua hymyilytti kaikki sen puheet, kun se on semmoinen niinku, se on tosiaan possu, jonka nimi on Chops, mutta se on semmoinen tosi rikas ja semmoinen tosi semmoinen, just semmoinen itseään täynnä oleva, kaikki tietää, semmoinen just niinku, että vähän parempi kuin kukaan muu, ja että niinku, et maailma pyörii hänen ympärillä oleva, että se oli se koko aika alussa, että niinku, että totta kai te haluatte, että muuten tänne teidän saarelle, ja niinku, että kaikkihan toivoo, että niinku, muuten tänne teidän saarelle, ja että tämmöistä, mutta sitten se on just, kun se puhuu eri kieli, se on se niinku hasta la vista, ja sitten se niinku aloitti just sen puheen niinku buongiorno, ja vaikka niinku, että se on niinku vaikuttaa tosi semmoisen niinku hauskalta tyypiltä, että täytyy nyt katsoa, kun siihen tutustuu hän tarkemmin sitten vielä, että mitä se on, mutta hänelle varasin kyllä erittäin, hänelle varasin saaren parhaimman paikan, koska hän on semmoinen rikas possu, niin totta kai hän vaatii sitä parasta paikkaa, niin annoin hänelle sitten sen parhaimman paikan, niin suihku lähti, ettei kaikkea luota, niin sehän oli semmoinen luksuspaikka sitten sinne. Mut joo, siinä oli mun Animal Crossing Todaymit. Mennään sitten viimeisen pelin vielä, niin tuli Control-peliin, tuli sitten vihdoin tämä uusi lisäosa, eli The Foundation Expansioni. Niin oli kyllä mahtava päästä taas Control-pelin maailmaan. Se Foundation tai lisäosa tuli nyt pelattua läpi asti. Control-pelissä mä oon puhunut aikaisemmin jossain videolla, mä en muista missä, mutta viime vuoden jossain siinä syksyn videolla varmaan puhunut, jos nyt muistelisin. Mutta joo, Foundation tuli ja sen pelasin läpi, ja se on semmoinen about, en nyt tiedä kuinka paljon mulle meni tarkalleen aikaa, mutta jos mä nyt arvioisin, niin semmoinen ehkä 4-5 tuntinen kokemus. Ja jos tykkää kontrollista, niin tykkää kyllä tuostakin, että siinä tulee uusia vihollistyyppejä, ja ne, varsinkin se yksi vihollistyyppi on kyllä semmoinen, että kun oli alussa aika paljon haasteita, kun se on semmoinen vihollistyyppi, että se niinku juoksee sua päätä, sua kohti niinku ihan täysin, ja niinku, että se on niinku, että suojassa ei voi oikein kyykkiä, että niinku, että sieltä tulee niinku laumaa päälle niinku siihen tahtiin, että on pakko niinku pysyä liikkeessä, ja sit kans jos yrittää lentää, niin heittää kirveitä sua päin, ja niinku, että siinä pitää koko ajan niinku olla liikkeessä, kun niitä vastaan tulee, että se vaatii kyllä vähän opettelua niiden kanssa taistella, varsinkin just kun tuossa pelissä, niin kuin, tai niin kuin toi peli muutenkin niin kuin panostaa niin kuin siihen liikkumiseen, tai niin kuin se pakottaa niin kuin liikkumaan taisteluissa, mutta niin kuin ton uuden vihollistyypin lisäksi niin kuin se pakottaa vielä enemmän liikkumaan, että siinä ei voi niin kuin suojassa olla missään, varsinkin kun ne tämä uusi vihollistyyppi vielä, kaiken tämän lisäksi vielä teleporttaa, että sitten että jos sä niin kuin yrität ampua niin sieltä kaukaa, niin kuin teleporttaille väistelee sun viholliset, niin kuin pakosti tulee iholle, että sä et voi niin kuin välttää sitä, että ne niin kuin tulee sun iholle. Niin se on kyllä erittäin stressaavaa. Ja ihan mukavasti, kun siihen niitä vastaan oppi taistelulla, että se oli alussa kyllä aika semmoista, niin kuin, että joo, miten tästä taistelusta päästään eteenpäin. Mutta tarinaltaan toi Foundation oli taas äärimmäisen mielenkiintoinen, että tossa vähän se vähän niin kuin periaatteessa jatkuu toi pääpelin tarina sitten siitä. Siihen tuodaan kyllä, tai siinä niin kuin vähän semmoista niin kuin tuodaan uutta valoa tiettyihin asioihin, varsinkin just tähän Astral Plane Tydemiin, että mitä
nämä asiat siellä on, että kuka on, ja just tämä, kun tässä on tämä board entiteetti tai mikä ikinä onkaan, mikä sitten siinä pääpelissäkin usein sulle juttelee, niin sen asioita vähän selvitellään vähän tarkemmin ja tuodaan myöskin uusia mielenkiintoisia puolia esille tässä suhteessa. Ja toi kans niin kuin vahvasti toi Foundation niin kuin kertoo vähän, tai se vähän niin kuin syventää sitä niin kuin syyn, tai niin kuin vähän niin kuin sen talon taustoja ehkä niin kuin vähän syvemmälle ehkä, mutta olisi ehkä toivonut vielä, ehkä, että olisi vähän enemmän käyty sitä, mutta ihan sanottu niin kuin mielenkiintoista toi uusia pointteja ja syvensi vähän sitä just sitä astral planeit, sydämeitä ja just boardia ja sitten kanssa pääpelissä on ollut sellainen former pääpahis, tai en nyt tiedä onko se pääpahis ollut, mutta semmoinen boss fight ollut pari kertaa siinä pääpelissä formeria vastaan, niin myöskin sille tuodaan vähän mielenkiintoisia tarina-elementtejä sille formerille, mikä oli mahtavaa. Harmittavasti mulla oli aikaisemmin se teoria, että toi Foundation keskittyisi ahtiin. Harmittavasti se ei pitänyt paikkansa, että ahtia tuossa ei ollut ollenkaan, ellei yhtä tekstidokumentin mainintaa lasketa. Mut joo, suosittelen kyllä, että jos kontrollista tykkää, niin tykkää myöskin varmasti tuostakin. Siinä on yksi semmoinen sivutehtävä, että tuossa on yksi semmoinen sivutehtävä, missä pitää yksi altered item käydä puhdistamassa, että mitä tuossa pääpelissäkin oli moni sivutehtävä, missä piti noita altered items, ja altered items on semmoisia mielenkiintoisia esineitä, tai esineitä, mitkä on tai mitkä yliluonnolliset voimat on posessoinut, mitkä sitten aiheuttaa kaiken näköisiä tosi hienoja audiovisuaalisia juttuja ja muutenkin hämmentäviä tilanteita, niin tuossa oli yksi erittäin hieno sivutehtävä tämmöisen altered itemin kanssa, mikä oli kyllä erittäin mahtava kokemus. Sitten siinä oli pelattu peli. Mennään sitten tuonne leffojen puolelle, niin on yllättävän paljon taas käyty leffateatterissa katsomassa, koska vaikka karanteeni tai aika-ajat on päällä, mutta ennen kuin nämä tuli, niin tuli ehditty käymään leffossa. Tuli käyty katsoa semmoinen leffa kuin Dark Watchers, joka mä en muista oliko se mitään suomenkielistä nimeä, mutta sen on tosi tapahtumiin perustuva elokuva semmosesta. Tai niin kuin Amerikkaan sijoittu. Mä en muista, olisiko toi 90-luvulta tai 80-luvulta alkanut, tai jopa 70-luvulta. En mä muista, mutta joskus se on ennen 2000-luvun kuitenkin alkanut juttu, missä on tämmöinen lakimies ja tämmöinen ympäristö, tai tämmöinen, ei nyt ympäristöfirma, mutta niin siis tämmöinen niin kuin kemikaalifirma ja sitten tämmöinen ympäristö, ikään kuin lakimies tällainen. Ja sitten tämmöinen maanviljelijä tulee tälle lakimiehelle sanomaan, että hänen lehmänsä kuolee, eläimillä on syöpää, niillä on jotain ihme, raivotauteja ja kaikkea tämmöisiä, ja hän epäilee sitä, että tämä vierinen kemikaaliyhtiö tiputtaa jotain saasteita tähän veteen, mitä ne maanviljelijän eläimet myöskin syö, ja että se aiheuttaa niissä syöpää ja kuolemia ja kaiken näköisiä ongelmia. Ja sitten lakimies alkaa tutkimaan tätä juttua ja käy ilmi, että tämä on todellista. Tai että niin tämä niin tapahtuu oikein, että se on niin oikeasti tämä juttu kyseessä. Ja ne jatkuvasti puhuu siitä, mikä tämä kemikaali on, niin ne jatkuvasti puhuu siitä sellaisen niin koodinimellä, että sitä ei niin tiedä, mikä se kemikaali on. Mutta sitten siinä yhdessä vaiheessa se kemikaali paljastuu, mikä se on. Mä en sitä spoilaa, koska se, kun se paljastus, niin oli vaan sattu, että oh my god, mä tiedän, mikä toi on. Sitten oli niin, sit heti sen jälkeen oli, että oh my god, mulla on omassa kämpässä kemikaalia. Ja sitten niin, oh my god, kaikki kauppojen hyllyt on täynnä esineitä, missä kemikaalia on. Ja mä oon koko elämäni ajan käyttänyt kemikaalia. Ja mutta sitten se oli kuitenkin se nimi paljastus, eli jossain niin kuin, en mä tiedä, jossain 90-luvulla tai tällaisen, niin oli se, että, niin kuin, että joo, no se, tämä asia on varmasti korjattu jo niin kuin nykypäivän mennessä. Sitten kun niitä vuosia alkoi vaan vierähtää eteenpäin, tuli niin kuin 2005, tarina jatkuu vielä, kun ketään ei ole niin kuin haastettu, tai niin kuin on haastettu oikeuteen yrityksiä, mutta ketään ei ole niin kuin
tuotanto ei ole lopetettu tai mitään, ei ole mitään niin tapahtunut. Tulee 2010, ei mitään tapahdu. 2015, ei ole mitään vielä. Leffa loppuu, niin tulee sitä, niin kuin, että tätä taistelua käydään vieläkin läpi. Ja toi oli oikeasti niin kuin pelottavin leffavara, mitä mä oon ikinä nähnyt, koska mun kämpässä on esineitä, missä tuota kemikaalia on. Mun vanhempien kämpässä on esineitä, missä tuota kemikaalia on. Mä oon koko mun elämäni ajan altistunut tolle kemikaalille. Sitten siinä leffan lopussa sanottiin, että 99% koko maapallon ihmisistä heidän kehossaan sisällä on tota kemikaalia. Ja tossa leffassa muutenkin ihmisiä kuoli tohon kemikaaliin, ihmisillä todettiin syöpää ton kemikaalin takia. Ja mä en oo kuullut tosta asiasta. Kukaan, mä sit heti juttelin mun vanhempien kanssa tosta, he ei oo kuullut tosta asiasta, vaikka mun vanhemmat on niinku seuraa uutisia päivittäin, lukee lehtiä, tosta ei oo niinku mitään juttua kuullut. Kaupat myy ihan niinku esineitä, mitkä mainostaa sitä, että näissä esineissä on tätä kemikaalia, on hyllyt täynnä niitä. Niin toi oikeesti pisti mut ihan älyttömän vihaseksi toi leffa. Ja niinku oli, tuli niinku, että alkoi niinku, tuli niinku tosi niinku pelottavaa, niin se oli niinku, että ei niinku minkä takia tosta ei ole niinku puhuttu, minkä takia tosta ei ole kerrottu, minkä takia kukaan ei ole tosta niinku joutunut, minkä takia niinku tuotanto ei ole lopetettu, minkä takia asia ei ole korjattu, niinku, että herran jestas oikeesti. Kannattaa katsoa, tai jos teitä alkoi pelottaa, niin googlettakaa Dark Waters-leffa, jos teitä alkoi pelottaa, mikä kemikaali on kyseessä, mutta mä suosittelen katsomaan kyllä sen leffan, mutta se on kyllä niinku, että se, on, ja se kemikaali on semmoinen, että se on semmoinen, mitä ihmiskeho ei pysty sulattamaan. Ja tuossa leffassa sitä käsiteltiin läpi, että kun sitä ihmiskeho menee, se ei lähde sieltä pois. Ja se aiheuttaa kuolemia ja syöpää. Ja periaatteessa nyt kun niin kuin jos ajattelee, niin mä en muista, tai niin kuin tuntuu, että syöpäasiat olisi vaan jatkuvasti nousussa. Ja niin kuin musta niin kuin tuntuu, että joskus kun mä olin niin kuin ala-asteella, yläasteella, toki voi olla, että niin kuin mulle ei kerrottu asioista, koska mä olin lapsi, mutta jotenkin tuntuu, että silloin ei niin kuin kenellä, tai niin kuin COVID, tai niin kuin, tai tuntuu, että syöpä ei ollut niin iso niin kuin osa uutisotsikoita tai tällaisia, kuin, niin kuin mitä se nykyään on. Eh niin kuin, että jos toi on se syy, niin se voi hyvinkin olla se syy. Eh niin kuin, toi oli hyvin, hyvin pelottava elokuva, ja semmoinen, niin kuin, että ja niin kuin, just se on, niin kuin, tuli niin kuin märällä rätillä naamalle, niin kuin, että mä oon altistunut tuolle kemikaalille, mä en ole ollut tietoinen siitä, ja tota, että mä en voi sille enää mitään. Mä oon sille altistunut, sitä on mun elimistössä, se ei sieltä ikinä lähde pois, ja mä en voi sille mitään enää. Ja mä en ole sille ollut tietoinen, että se niin on mulle tapahtunut, ja niin on myös ihan satavarmasti tapahtunut jokaiselle teille, kun tätä videota katsotte. Että tota, we are screwed. Et hyvin, hyvin pelottava. Kannattaa katsoa, jos leffateatterit jossain vaiheessa aukeavat. Mutta joo, mä annan tuolle 4.5/5. Että toi oli niinku ehdottomasti yksi parhaimmista tositapahtumien perustuvista elokuvista, mitä mä ikinä nähnyt. Koska mä oikeasti katsoin sen huolestuneena jatkuvasti, kun niinku mä ajattelin, että pakko toi on olla niinku ratkaistu jo. Mutta sitten kun ne vuosilut vaan tulee jatkuvasti lähemmäksi nykypäivää, niin oli vaan niinku, että ei herra jumala, miksei tota on niinku ratkaistu. Huhhuh, se oli kyllä, mulla niinku kädet tärisee, niinku nytkin kun tosta puhun. Sitten seuraava leffa tuli sitten käyty katsomassa, toi oli itse asiassa tommonen hauska, että mä kävin 2 leffaa katsoa peräjälkeen. Että toi Dark Waters oli niinku ensimmäisenä, ja sitten sen jälkeen menin katsomaan seuraavan leffan eteenpäin, eli Pixarin tällainen iloinen animaatio. Niin tää oli itse asiassa aika hauska, mä oon pari kertaa elämäni aikana käynyt niinku leffateatterissa, että mä oon niinku ikään kuin viettänyt päivän leffateatterissa, että käynyt katsomassa 2 leffaa putkeen, niin se on kyllä erittäin, erittäin nautinnollinen kokemus. Sitä suosittelen kaikille elokuvafaneille, että jos, jos joskus siihen tulee mahdollisuus. Että se on niin kuin, että jos elokuvissa käyminen on niin kuin pakoa todellisuudesta, semmoista niin kuin rentoutumista, niin toi, että on päivän leffateatterissa, niin siinä sitä tunnelmaa niin kuin oikeasti on. Että, niin kuin, että siinä niin kuin unohtuu ulkomaailma niin kuin ihan täysin. Että just kun saatti mennä niin kuin, ikään kuin just kun leffa loppu, niin mennä niin kuin siitä suoraan sit seuraavan näytökseen. Et siinä just toi Dark Waters ja eteenpäin osus just sellainen täydellisesti, että siinä oli niin kuin 10 minuuttia välissä, että ehti käymään uudet, tai noin popparit hakemassa tuohon eteenpäin leffaan. Niin itse asiassa nyt kun ajattelen, niin
ne popparitkin saatetaan olla paistettu sellaisella asialla, missä sitä vaarasta kemikaalia on, että saatan saada siitä lisää sitä kemikaalia kehoon. Mutta niin suosittelen sitä katsomaan monta leffaa putkeen, että siinä on sitä kans sitä tunnelmaa, kun ei tarvitse poistua sen leffateatterista, niin sitten voi niin kuin siinä popcorn tuoksua, se ikään kuin tuntuu ikään kuin, että asuu siinä leffateatterissa, ja se on niin kuin, voisin asua leffateatterissa, jos se olisi mahdollista, ja siellä olisi jotain oikeatakin ruokaa sitten, millä pysyy elossa. Mutta joo, eteenpäin elokuva, eli tämä Pixarin Onwards, vai Onward, en mä muista kumpi se on, se leffa tuli katsottua, ja se oli hyvä leffa, tykkään siitä kyllä, mä en ole mitään mainoksia tai mitään trailereja nähnyt, että mua yllättikin, jos on että ai, uusi Pixar-leffa tulee nättiin. Mutta se tosiaan kertoo, tai se on niin kuin ikään kuin voitte kuvitella, että jos Lord of the Rings olisi meidän historiaamme, niin kuin todellista historiaa, että niin kuin, toi niin kuin tosiaan kertoo ikään kuin nykyajasta, että ihmiset tai niin kuin tyypit käy töissä, ja on autoja, kouluja, älypuhelimia, ihan niin kuin mitä nykypäivän on. Mutta kaikki asukkaat on niin kuin semmoisia fantasiahahmoja, että siellä on niin kuin, keijuja ja peikkoja ja kaikkea niin kuin tämmöisiä, että niin kuin toi tosiaan alkaa, niin kuin, että niin kuin heidän historiassa on niin kuin, että ollut pelkästään niin kuin tämmöistä fantasiaa, että niin kuin on ollut velhoja, jotka on tehnyt taikoja ja lohikäärmeitä ja kaiken näköisiä niin kuin fantasia juttuja, mutta sitten taikuus jossain vaiheessa niin kuin unohtui ja sitten tai niin kuin, että jossain vaiheessa huomattiin, että kun niin kuin velhot taikoo niin kuin vaikka tuulta, niin sitten oli, että joku keksi yhtäkkiä sähkö, niin sitten oli, että mihin me tarvitaan taikuutta, koska sähköllä tai niin kuin lampulla saa kaikki saa sen valon, ettei tarvitse olla vaan velho, joka taikoo sitä valoa. Niin kuin tämmöistä, että teknologia tuli ja sitten niin kuin maailma alkoi kehittymään tähän niin kuin nykymaailmaansa. Että niin kuin käytännössä, että meidän historiamme olisi ollut niin kuin Lord of the Rings. Sitä voidaan niin kuin kuvitella, että tuo leffa niin kuin on. Ja sitten siinä sitten päähenkilön isä on sitten kuollut ja jossain vaiheessa sitten käy ilmi, että hän sitten saattaisikin pystyä taikomaan, että hän on semmoista tätä velhorotua, mutta sitten kukaan ei tosiaan sitä taikuttaa enää osaa, kun se on unohdettu jo. Mutta sitten käykin ilmi, että ehkä hän saattaisikin pystyä taikomaan tämän isänsä takaisin eloon. Ja sitten, sitten tämä onnistuukin, mutta onnistuu vaan puoliksi. Eli isän jalat vaan ehtii tulla eloon ennen kuin ja yläkeho jääkin sitten vielä tulematta. Se sitten on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin road trip movie sitten tämän päähenkilön ja sitten hänen isoveljensä kanssa, että tällä pitää etsiä tällaista esinettä, joka sitten, jolla sitten he sitten saisi tämän isän sitten kokonaiseksi taiottua. Ja sitten ne sitten lähtee veljeksi, että sitten tämä isän jalat lähtee sitten reissuun. Ja siinä tapahtuu vielä kaiken näköisiä kommelluksia, mutta on kyllä Pixar-tyyliin taas erittäin hauska leffa, että just niin kuin semmoista visuaalista komediaa tuossa on tosi hauskasti, koska just se isällä ei ole sitä yläkehä, että se on silloin vain jala, niin silloin on muutama tosi hauska kohtaus sitten sen kanssa. Ja muutenkin näyttää taas erittäin hyvältä se animaation jälki, ja on kyllä tuotantoarvoja, arvot ollut siinä sitten kohdallaan. Ja oli kyllä erittäin koskettava loppu siinä jossain paikassa. Tämä taas ehkä vaikuttaa siihen, että tämä mun leffakokemus oli sellainen, että ehkä jos tuonne katsoisi yksin kotona Netflixistä pieneltä ruudulta, niin ehkä olisi semmoinen ihan niin kuin ok-leffa. Mutta tämä leffakokemus oli kyllä taas niin kuin tosi hyvä, koska tämä leffa, kun mä menin sen katsomaan, tosiaan menin englanninkielisen katsomaan, niin leffateatterissa oli vaan muutamia ihmisiä mun lisäksi. Että tämä oli jo sitä aikaa, kun niin kuin ihmisiä alkoi pelottaa tämä koronajuttu, mutta ei ollut vielä niin kuin teatteri ei suljettu, niin täällä oli mä ja kolme porukkaa mun lisäksi, että oli niinku kaksi kahden porukkaa ja yksi kolmen porukkaa, jos mä oikein muistan, ja kaikki oli sellaisia niinku mun ikäisiä, että oli niinku käytännössä, että tuntui siltä, että olisi mennyt yli opiskelijaporukan kanssa tai kaveriporukan kanssa katsomaan ton leffan, ja sitten kun niinku kaikki itkisit siinä koskettavassa kohdassa sellainen, että se on niinku semmoinen, että vaikea ehkä selittää, mutta sellainen, että se ei olisi tuntunut samalta, että jos joku vaikka 40-vuotias olisi itkenyt, tai että jos joku 10-vuotias olisi itkenyt, mutta sitten kun että
kaikki niinku tai niinku kaikki oli niinku sama ikäisiä kuin niinku minä tai sama ikäluokkaa, niin sitten oli niinku sellainen niinku että niinku tai niinku tämmönen yhteinen kokemus mikä me nyt jaetaan keskenämme ja sitten tämmönen niinku kaikki me niinku kuitenkin ollaan ikään kuin katsomassa lasten elokuvaa. Mutta kaikki on kuitenkin ihmiset, jotka niinku ymmärtää, koska me ollaan maksettu siitä, me ollaan tullut katsoa sitä leffaa, niin ymmärretään se, että miten niinku animaatioleffatkin voi olla niinku aikuiselle sopivia. Niin se niinku jotenkin, niinku, tämä koko tunnelma oli niinku sellainen, niinku, että se oli niinku erittäin hieno leffakokemus. Se oli mahtavaa taas. Annan tälle leffalle 4/5. Tähän arvostelun saattaa vaikuttaa se, että tämä leffakokemus oli niin hyvä, että muuten tarinansa puolesta ehkä se oli aika keskinkertainen, mutta niin kuin mun kokemukselta tuo oli kyllä 4/5 leffa. Sitten se IMAX-leffa, mikä tuli mennä tuonne Helsinkiin katsomaan, niin se oli oikeastaan niin kuin, että en olisi tätä mennyt muuten katsoa leffoihin, mutta oli ainoa leffa siinä päivänä, kun pyöri IMAXissa, niin oli Invisible Man, koska mä en tosiaan tykkää kauhuleffoista, ja toi on käytännössä kauhuleffaa, ja varsinkin IMAXina, niin miettisin erittäin paljon pitkän, että haluanko mä ton mennä katsomaan. Mutta sitten kun mulla oli noita Finkinon superlahjalippu, että sitä mitä mä tuossa olisiko ollut tammikuun kuulumisvideolla puhuin, että toi vahingossa annettiin mulle noita superjoululippuja, että vaikka ostettiin noita ihan perussarjalippuja, mutta pääsin sitten ilmoitteeksi IMAXiin, ettei tarvinnut mitään välirahaa sitten siinä maksaa, niin päätin sitten, että mennäänpä nyt katsomaan. Mä itse asiassa tuonne Finkinon chattiinkin, mä menin Finkinon sivuille, ja sinne chatti-asiakaspalveluun mä niinku niitä kysyinkin vielä, tai menin niinku ihan chattiin kysymään, että hei, kertiko sä vähän tuosta Invisible Manista, että onko se kovin pelottava leffa, ja niinku, että onko siinä paljon jumpscareja, että niinku, luottaako se paljon jumpscareihin, ja kiitos paljon Finkinon asiakaspalvelijalle, niin hyvin hän kyllä kertoi mulle, että hän ei ollut itse sitä katsonut, mutta kertoi, että kollega on sen nähnyt, ja että siinä itse asiassa samalla kysyi kollegaalta, että millainen leffa se oli, niin sanoi, että hänkään ei tykännyt paljon kauhuleffasta, ja tykkäsi kyllä Invisible Manista, ja että on jumpscare, mutta ei ole paljon. Mutta sanotaan nyt se, että mun mielestä tossa oli paljon jumpscareja, mutta se ei kuitenkaan niin sinällään tukeutunut ehkä niihin liiaksi. Niitä tuli ehkä sopivissa paikoissa, mutta kyllä ehkä olisi niin pärjännyt, tai niin mä olisin pärjännyt kyllä erittäin paljon vähemmälläkin. Että kun toi leffa tosiaan kertoo siitä, että on nainen päähenkilönä, hän on mä muista oliko se naimisissa tämmöisen miehen kanssa vai eikö joo, hän... taisi olla naimissa miehen kanssa, joka oli tämmöinen optiikkatutkija tai optiikkatohtori tai tällainen. Ja sitten tämä mies oli tämmöinen tosi kontrolloiva, kontrollifriikki ihminen, joka sitten, ja sitten tämä nainen päätti erota sitten tästä miehestä. Ja sitten hän sitten erosi tästä miehestä ja sitten mies teki itsemurhan sitten tästä tämän takia. Ja sitten mies ei ollutkaan oikeasti tehnyt itse murhaa, vaan hän oli kehittänyt tällaisen puvun, millä pystyy muuttumaan näkymättömäksi. Ja hän sitten mies tuli riivaamaan ikään kuin tätä naista sillä näkymättömällä puvullansa. Se oli kyllä niin kuin mielenkiintoisesti ja hyvin tehty se, että se mitä se nainen niin kuin, tai että se nainen ei itsekään niin kuin tiedä välillä niin kuin mitä tuo tapahtuu, niin kuin, että esimerkiksi että voitte kuvitella, että te olette niin kuin teidän omassa huoneessanne vaikkapa, ja sitten vaikka niin kuin pöydältä tippuu joku kirja tai joku tällainen, jotain niin kuin tämmöistä niin kuin pientä juttua, mutta niin kuin, että se on oikeasti niin kuin, että niin kuin nainen on vähän niin kuin, että okei, toipas on outoa, mutta niin kuin, että ei nyt mitään niin hälyttävää vielä, mutta sitten niin kun se on oikeasti se niin kun näkymätön mies sen siinä tiputtanut. Ja sitten kanssa niin tämmöistä pikkuhiljaa tämmöistä niin hulluuden partalle viemistä, että sä niin kun voitte kuvitella, että nukutte yöllä, ja sitten yhtäkkiä sä heräät siihen, että sun niin kun peitto lentää sun päältä pois. Mutta sitten sä oot oh my god, mitä ihmettä, nyt on että oikein tapahtuu, mutta sitten kun sä niin kun näe mitään, niin sitten on niin vähän niin kuin, mitä nyt tässä niin oikein voi tehdäkään. Ja sitten tästä niin juttu, niin kun, että sitten niin alkaa miettiä, että tuleeko nyt itse hulluksi vai eikö tuo, vai niin kun, mitä tässä oikein tapahtuu, niin se on niin kun, todella niin kun,
riipaisevaa tai sellaista, niin kuin, että tosi mielenkiintoista. Ja sitten tota, tosiaan toi niin kuin, tosiaan niin pelottava joku ajatella, että joku niin kuin, olisi niin kuin, näkymättömänä sellainen niin kuin, munkaan samassa tilassa ilman, että sitä niin kuin, edes tietäisi, että se on siellä. Ja tota, mut joo, siinä on muutama semmoinen jumpscare kyllä, mikä tota, liittyy tähän näkymättömyyteen sellainen aika pahasti, että, niin kuin, että siinä on semmoinen, mä nyt spoilan ehkä sen mulle pahimman tota, jumpscare, mikä tuli, että siinä on tota, että jos ette halua kuulla, niin skipatkaa ruudulle, kyllä mä en tota, kellon aika, en spoila tarinassa, mitä mä vaan spoilan yhden jumpscaren, ja voitte sitten pystytte varautumaan tähän sitten, että jos itse ton katsotte, että siinä on semmoinen, että tämä nainen menee tutkimaan tämmöistä ullakkoa. Menee sinne ullakolle, tosi tämmöinen ei yhtään kriipiasetelma ollenkaan. Menee ullakolle, tutkii siellä ja tutkii sitä asiaa, mitä se nyt tutkii siellä. Ja sitten hän päättää, tai hän lähtee takaisin sitten. Ja sinne ullakolle mennään semmoisilla niin kuin nostettavilla, tai semmoisella niin kuin tikkaalla mennään sinne ullakolle. Ja sitten se menee, sitten se on niin kuin aukko siellä katossa se ullakko. Se kurkkaa siitä, se on siellä ullakolla se ylhäällä, se kurkkaa siitä aukosta sinne alas, sinne tota, kämppään. Ja se tota, kamera on niin kuin jonkun sen silmissä, se, että sellainen, niin kuin, että se niin kuin kamera niin kuin kurkkaa sieltä ullakot sinne niin kuin alas. Ja ei siinä mitään, mutta se tyttö niin kuin tietää, siinä on jotain semmoista tapahtumista, että se niin kuin tyttö tietää, että nyt se näkymätön mies on täällä. Se on jossain niin kuin tässä, että sen takia se niin kuin varovasti kurkkaa sieltä alas. Ja sitten se niin kuin siinä on sen vieressä, siellä on vieressä maalipurkki, se heittää sen maalipurkin sieltä niin kuin siitä alas, siitä niin kuin ikään kuin ullakon niin kuin alta, että se niin kuin että se maali niin kuin näyttäisi, missä se näkymätön mies on, mutta se on ihan kiinni siinä naisen naamassa. Ja se niin kuin tuli, se oli niin niin kuin paha jumpscare mulle, että tota toi, että koska niin kuin että se niin kuin että joku vaikka niin kuin tulee vaikka niin kuin että ei se niinku normaalisti ole niin paha, että niinku joku niinku tulee niinku naamassa, niin pää, mutta niinku se, että kun se niinku se, että se niinku että se jatkuvasti oli siinä, se oli koko ajan siinä samassa kohdassa, ja sitten yhtäkkiä vaan se niinku maali, kun se viskasi sen maalipurkin, niin sitten se on niinku siinä, ja se oli niinku erittäin paha, ja toi oli kyllä niinku niinku tota toi ainoa kerta niinku mitä mulla ikinä elokuvissa tapahtunut, että mulla on niinku popparit oikeasti lentänyt niinku siitä tota mun siitä tota jutusta. Mä en sitten tuohon ehkä saattaa voi vaikuttaa myöskin se IMAXin äänenlaatu. Niin kuin, että se kyllä, että onneksi ei edessä istunut kukaan, koska mulla olisi lentänyt sen päähän niitä tota, poppareita, että jos olisi joku istunut, että se oli kyllä aika hauska ja vähän harmittava, että meni nyt tämän kalliit Finkino-popparit. Tota, meni, no ei nyt onneksi kaikki mennyt, siitä vaan päältä meni tota, vähän sen, ehkä veikkaisin, että ehkä kaksi kourallista lensi pois. Mutta tota, joo. Mut joo, IMAX-leffa-kokemuksena kyllä tota, oli taas kyllä äärimmäisen mielenkiintoinen. Et kyllä se niinku, nyt taas kun pitkästä aikaa tuonne IMAXiin meni, niin kyllä sen eron huomaa kyllä. Et, kyllä IMAX on kyllä äärimmäisen paljon laadukkaampi kokemus kuin tuo normaalit elokuvat. Että ihan tota, just sen valkokankaan koonsa takia kyllä kanssa. Siinä on niinku toi Invisible Man, se ei ollut niinku true IMAX. Elokuva, että se oli niinku formatoitu IMAXiksi, että se ei niinku käyttänyt ihan sitä koko IMAX-kuvasuhdetta hyödyksensä, mikä oli vähän harmi, mutta kuitenkin käytti sitä enemmän kuin, tai oli kuitenkin laajempi se kuvaskaala kuin mitä se olisi normaali leffoissa, ainakin mun silmiltä se näytti. Mutta siis, mut kyllä se niinku äänenlaadun eron kyllä niinku oikeasti huomaa tuossa tota IMAXissa, että se oli kyllä tosi kirkas ja tota, hyvänlaatuinen se ääni tuossa. Ja just kun on niin kuin vuosi viimeksi käynyt IMAXissa, nyt kun on vuoden ollut tähän normaali leffateatterikokemuksena, niin kyllä sen niin kuin huomasi, että sellainen, kun meni tuohon noin, niin tota, huomasi kyllä. Ja sitten tota, seuraavalle, ja tosiaan Invisible Manille annan 2.5/5, että sinällään niin kuin, että ihan semmoinen keskinkertainen leffa, ja mä en hirveä kauhu elokuvaystävä ole, että sinällään niin kuin, että ei nyt aika unohdettava loppujen lopuksi, tosi kriipi ja mutta siinä on niinku, että ei nyt ehkä, ei kuitenkaan mitään yliluonnollista kauhua sellainen, että tota, että niinku, että sinällään mä tykkään, että tommoset kauhuleffat menee, mitkä tota, on enemmän tommoset psykologista thrilleriä kuin kauhua. Että on enemmän ehkä just psykologista thrilleriä kuin niinku oikeasta kauhua. Mutta tota, varautuva kuitenkin, että siinä on moni jumpscare. Monessa kohdassa piti siristää silmiä, ettei näkisi liikaa pelottavia asioita. Sitten kaksi leffaa vielä, niin tota toi Weathering With You, harmi, että Amai on nyt täällä, koska nyt me voitaisiin Aman kanssa puhua anime-asioita,
koska Weathering with You tosiaan anime-leffa samalta, mä en muista, onko se sama ohjaaja, kuka teki tämän Your Name-leffan, vai mutta jotain samaa siellä oli Your Name-leffan kanssa. Ja Your Name on ehdottomasti mun lemppari anime-leffa, erittäin hyvä leffa, niin menin sitten on Weathering with You katsomaan. Ja ei ole läheskään yhtä hyvä kuin toi Your Name. Että sinällään niin tossa on ihan mielenkiintoinen tarina. Tossa on samoin, tai vähän niin kuin samoin teemoi kuin tossa Your Nameissa. Vähän sama yhtäläisyyksiä voisi sanoa, että on. Siinä on kanssa, kun toi Weathering with You, se on niin kuin, että säädetään kanssasi weather, niin kuin sää. Niin, sääjuttuja säädetään sinun kanssasi. Niin tuossa on paljon niinku semmoisia niinku ikään kuin säämetaforia on niinku tosi hyviä tuossa, että kun siinä on semmoisia niinku, että tosiaan, että on oliko se Tokiossa? Taas on Tokiossa, niin missä sitten koko ajan sataa ja sitten siinä on tämmöinen niinku säätyttö mytologia tai tämmöinen, mä en tiedä onko se joku oikea japanilaisjuttu, että on tämmöisiä niinku, tai joku aurinkotyttö, jotain tämmöisiä niinku, että pystyy rukoilemaan, niin sitten niinku on pystyy niinku selkeyttämään sen sään, niin siinä on niinku tämmönen, yksi tämmönen tyttö, kenettä päähenkilöpoika tapaa, niin on tämmönen aurinkotyttö, ja pystyy selkeyttämään, ja siinä on niinku, että kaikki jutut, mitä tämän sään kanssa tehdään, niin ne metaforat on niinku hyviä, ja niin hyviä, en tiedä, mitä mä olin sitä jatkamassa, mutta hyviä, joo. Niin mutta sitten muuten niinku musta tuntuu, että toi leffa on semmoinen, että, niinku, että mun olisi pitänyt katsoa enemmän animea, että mä niinku arvostaisin enemmän. Että tällaiselle niinku anime-nyypälle niin toi jätti ehkä vähän kylmäksi. Että et siinä on niinku Your Name toimii erittäin hyvin ilman animea, että olisi katsonut ollenkaan. Että tykkäsin tosi paljon, mutta niinku jotenkin se on vaikea selittää, niinku mikä juttu tuossa niinku on sellainen. Mutta niinku siinä on joku sellainen, mä en niinku ihan tarkkaan tiedä, että onko se niinku tunnelmassa vai tarinassa vai missä se on. Mutta jotenkin musta tuntuu, että jos mä niinku olisin anime-fani ja katsonut animea enemmän, niin mä pystyisin arvostamaan paljon enemmän. Että sinällään mä nauttisin tuossa leffassa, se oli hyvä, tai se on niinku keskinkertainen ehkä, voisin sanoa enemmän. Ja mä annan tuolle 2/5. Että aika sinällään iso pettymys ehkä. Että niinku, olisi toivonut ehkä enemmän. Mutta ainakin mä oon kuullut tosta paljon kehua, mutta mä saan olla yksin täällä mun negaationi kanssa, mutta kannattaa ennen katsoa se Your Name. Ja viimeisenä leffana tuli katsoa Sonic the Movie. Ja tää oli jo just jotain tyli ehkä päivää, niin kuin leffateatterit suljettiin tai jotain, en mä muista, mutta kuitenkin tosi myöhään aikaan, niin Sonic tuli katsottu, en ole tosiaan mikään Sonic-fani, mutta tuli tää katsottu, ja se oli kyllä ihan kohtalaisen hyvä leffa, ihan niin kuin taas tosi keskinkertainen leffa sinällään, että sinällään niin kuin, että Detective Pikachu-tasolla ehkä, että sinällään mä tykkäsin Detective Pikachusta paljon enemmän, koska Pokemon on paljon lähempää mua, ja niin, tykkäsin sitten enemmän, mutta siinä niin tämä oli, animaatio oli tuossa mun mielestä hyvää, että se ei ole sitä järkyttävää Sonicia enää, ja Jim Carrey oli mun mielestä kans hyvä, mutta sinällään ihan tommonen niin kuin perus, en mä tiedä, buddy cop tai road trip movie voisi ehkä sanoa taas, että Sonic tapaa tämän yhden Green Hillsin sheriffin, joka on tämmöinen, oliko se nyt San, eikö en mä muista, olisiko se ollut San Franciscossa, mutta jossain USAssa kuitenkin paikka niminen kuin Green Hills, missä Sonic sitten asustaa ja tapaa sieltä tämmöisen poliisihahmon, kenen kanssa sitten pitää lähteä etsimään jotain tiettyjä asioita yhdessä toisesta tai kaupungista, niin sitten, ja sitten tämä Robotnik sitten jahtaa niitä Jim Carreyn hahmo. Ihan hauskoja, tai jotain hauskoja läpi oli. Ei läheskään kaikki ollut hauskoja, mutta jotkut oli ihan hauskoja. Ja siinä oli muutama ihan siisti semmoinen X-Menin Quicksilver-kohta, että Sonic juoksee nopeasti, mutta kaikki ympärillä on sitten hidastettua, kun Sonic näyttää, että se juoksisi normaali nopeutta, mutta sitä on vaan hidastettu niin paljon, että just on kyllä te tiedätte, jos olette nähnyt näitä uusia X-Men-leffoja, mutta siinä niin kuin nekin kohtaukset oli mun mielestä paljon paremmin tehty noissa X-Men-leffoissa, ne hidastuskohtaukset, mutta joo, mä annan tuolle 3/5, että tosi semmoinen keskinkertainen leffa, mutta niin, ei mitenkään sen ihmeellisempi, että oli viihdyttävä, oli hyvä popcorn-elokuva, mutta ei sitä välttämättä
tarvii leffoihin asti käydä katsomassa, ellei halua. Mutta tota, sen verran sanon vielä, että tuossa on tosiaan mid-credits-skene, eli kun on noin ensimmäiset lopputekstit mennyt läpi, niin siellä on mid-creditsit tulossa. Niin tota, siellä on kyllä tosi siisti tiiseri jatko-osasta. Että tota, jos et ole leffa vielä kattonut, niin kattokaa hetken sitä tota, lopputekstejä vielä, että siellä varsinkin Sonic-faneille varsinkin tota, erittäin semmoista, että oh my god, juttua tulee siellä mid-creditsissä, että kannattaa katsoa. Mutta tota, tossa oli kaikki nämä kuulumiset. Musta tuntuu niin, että tässä kun ollaan melkein 2 tuntia puheltu ja tänne on tullut niin hyviä kysymyksiä, niin musta tuntuu, että jätetään kysymykset seuraavaan kertaan. Varsinkin kun mua, niin kun mun sydäntä särkee vastata vaan yksi näihin kysymyksiin. Varsinkin kun tää tosi moni teistä on niin kysynyt just niin kun, että mitkä ovat teidän mielestänne tai mitä on teidän tai niin kun just niin kun käyttänyt teitä, niin sit on niin jotenkin vaikea, näin kuin saatiin masentavaa, että mä oon nyt yksin tässä vastaisin. Niin tota, tehdään niin, että nämä kysymykset mä jätän ensi videolle, jolloin toivottavasti saadaan Amai tai Darmio tai Hyvältuuri jopa molemmat mukaan, eikö sitä ei koskaan tiedä. Että niin kuitenkin, että saisi jonkun ihmisen tänne vastaamaan myöskin näihin kysymyksiin. Ja tehdään niin, ettei sitten ensi videosta tulisi liian pitkää. Niin tota, ei oteta uusia kysymyksiä seuraavaan kertaan. Tässä on niin hyviä kysymyksiä ensi kerralle muutenkin, niin näillä kyllä varmasti päästään eteenpäin. Niin tota, unohdetaan uusien kysymyksen hetkeksi aikaa, voitte pohtia niitä jo valmiiksi, ja sitten tota, saadaan varmaan pysyä nämä hyvät kysymyspatteristot sitten vielä loppu tai niin kuin jatkossakin yllä, ettei kaikkea tyrehdytä nyt heti alkuunsa, niin tota, jätetään tämä kuulumisvideo tähän näin, ja käydään kysymykset ensi videolla sitten lävitse. Niin tota, kiitos paljon katsojille, en osaa puhua enää, tai kuuntelijoille, mitä ikinä tätä video kulutattekaan. Pysykää terveenä, noudattakaa karanteenimääräksiä oikeasti, se on erittäin tärkeää. Älkää, tota, tai niin kuin nyt on hyvä tilaisuus teille, voin olla kotona pelaamassa, tai totta kai kouluhommat pitää tehdä, mutta tota, älkää menkö ulos. Kavereita ehtii nähdä myöhemminkin. Ottakaa vaikka WhatsApp-näköpuheluita tai jotain, mutta älkää menkö ulos, älkää sairastuttako itseänne, ja tärkeää, että älkää sairastuttako muita, koska ulos menemälle voitte myös sairastaa muita, koska sehän ei olisi kivaa, että voitte vaikka kuvitella, että ei olisi kiva, että joku, että jos vaikka teillä on isovanhempia, niin että joku nuori ihminen, joka on päättänyt lähteä ulos kävelylle, niin sairastuttaa teidän isovanhempanne ja sen takia he menehtyvät sitä pois. Että se ei ole mukavaa. Pysykää kotona, pysykää turvassa. Me nähdään ensi viikolla toivottavasti uusien vieraiden kanssa ja ensi kerran se on, ei ensi viikolla, ensi kuussa. Nähkäämme silloin. Tulkaa mukaan silloin ja siinä se on. Moi moi!